Hyvää iltapäivää kaikille. Mä oon Susanna Lehti ja mä oon tosiaan sote-juridiikkaan ja julkisiin hankintoihin erikoistunut juristi. Kiitoksia. Hieno palvelu. Sano, jos se tippuu päälle. No se on ihan hyvä, en mä huomaa mitään. Mä oon ottanut tätä kansanterveydellistä tehtävää kantaakseni ja kaikki on istuu sen näköisenä, että nyt on just sopiva hetki vähän sitten ryhdistäytyy ja heiluttaa hartioita ja jotain sellaista. Ja etukäteen tervetuloa kävelemään tai seisomaan alustuksen aikana. Ja tosissaan toivon, että keskeytätte kysymyksillä tarpeen mukaan. Minulla on tarkoitus puhua sote-palveluiden hankinnoista, mahdollisuuksista ja hankintalain velvoitteista niihin liittyen. Ja tässä on semmoisia nostoja erityisesti vammaispalveluihinkin liittyen, eli ihan semmoisesta tietenkään semmoisesta tyhjentävästä esityksestä ei nyt puhuta, mutta olen pyrkinyt semmoisia näkökohtia nostamaan, mitä ajattelin, että voisi teitä hyödyttää ja kiinnostaa. Ja kaikenlainen keskustelu on tosi tervetullutta. Tässä on nyt ensin ihan tätä peruskuvio, mikä muuttui, kun hankintalaki uudistui vuoden vaihteessa. Eli meillä on nyt siis 1.1.2017 lähtien voimassa ihan uudenlaiset sote-palveluiden kilpailuttamissäännökset. Siellä on toki vanhaakin, mutta on myös paljon uutta huomioitavaa, paljon sellaista, mikä hyödyttää sosiaali- ja terveyspalveluiden kilpailuttamista. Tässä on ihan tämä säädöstausta ja me ollaan tässä laki julkisista hankinnoista ja käyttöoikeussopimuksista maailmassa, eli hankintalaki maailmassa, joka perustuu EU:n hankintadirektiiviin, joka sekin on uusi, eli vuodelta 2014. Ihan yleisesti ottaen julkisten hankintojen tavoitteet koskien kaikkia hankintoja, niin on listattu tähän, ne löytyy sieltä hankintalaista suoraan. Varojen käytön tehostaminen, laadukkuus, innovatiiviset ja kestävät hankinnat, tasapuoliset mahdollisuudet yrityksille ja muille markkinoilla toimijoille siihen tarjoamiseen, hankintojen toteuttamiseen, toisaalta kilpailuolosuhteiden hyödyntäminen, eli se tarkoittaa esimerkiksi sitä, että otetaan huomioon erikokoiset, eri taustaiset toimijat, pienet yritykset, suuret yritykset. Yritetään huolehtia hankintojen toteuttamisella siitä, että kaikki pysyy tarkoituksenmukaisesti mukana. Ympäristö- ja sosiaaliset näkökulmat ja sitten hallinnollisten kustannusten vähentäminen, mikä tietysti julkisten hankintojen yhteydessä voi kuulostaa ensin vähän ristiriitaiselta. No, mikä niin kuin tiivistetysti nyt muuttui vuoden alusta? Hankintalakiin tuli tämmöinen liite E, ennen oli liite B, nyt on E, jossa on muun muassa nämä sosiaali- ja terveyspalvelut, mutta sitten siellä on myös muita erityisiä palveluhankintoja. Ja niitä koskee kevennetyt säännökset. Ne voidaan yksinkertaisemmalla tavalla kilpailuttaa. Sosiaali- ja terveyspalveluiden kynnysarvo nousi, ja näihin hankintamenettelyihin nyt sitten tuli huomattavaa harkintavaltaa, jota on tarkoitus käyttää. Nimenomaan niin kuin tarkoituksena oli mahdollistaa joustavammat menettelytavat niihin hankintoihin, joilla on asiakkaiden kannalta iso merkitys, ja nimenomaan vammaispalvelujen hankinnat on ollut näiden niin kuin tämän lainkin säätämisen yhteydessä moneen kertaan tapetilla esillä. Siellä esitöissä, lain esitöissä on niin kuin nostettu esiin tämä näkökulma eri yhteyksissä. Et puhutaan toki kaikista sosiaali- ja terveyspalveluista, mutta erityisesti niistä, jotka niin kuin on asiakkaiden elämän kokonaisuuden kannalta hyvin merkityksellisiä ja auttamatta ne vammaispalveluhankinnat kuuluu. Niistä iso osa kuuluu näihin. Puhutaan niin välttämättömistä elämän kestävistä palveluista ainakin osittain. No, sitten tänne lakiin tuli nimenomaiset säännökset siitä, miten asiakkaan asema ja muutamia muita erityisesti sote-palveluiden kannalta niin kuin tärkeitä seikkoja pitää huomioida hankinnoissa. Ja tämä on sillä tavalla mielenkiintoinen
nosto, että hankintalaissa ei ole mitään substanssisäännöksiä muutoin. Eli ei siellä kerrota esimerkiksi, että rakentamisessa pitää noudattaa rakentamismääräyksiä tai mitään tämän tapaisia sisältöasioita. Mutta nyt ikään kuin viestinä sille, että sosiaali- ja terveyspalveluiden kilpailuttamisessa asiat ei ole menneet niin kuin on ollut tarkoitus, niin on nostettu tänne lakiin nimenomainen velvoite noudattaa sitä substanssilainsäädäntöä. Se on ollut aikaisemminkin ihan selvä asia lähtökohtaisesti, mutta se ei ole toteutunut. No, kynnysarvon nousu. Sosiaali- ja terveyspalveluhankinnan kynnysarvo on nyt 400 000 euroa. Ja jos palveluiden hankinnan ennakoitu arvo on vähintään 400 000 euroa, niin se pitää kilpailuttaa hankintalain mukaisesti. Jos se on alle 400 000 euroa, se voidaan toteuttaa hankintayksikön kunnan, kuka milloinkin on hankkimassa, niin tämmöisten omien vapaamuotoisten hankintamenettelyiden kautta oman hankintaohjeen mukaisesti. Yksi ainoa kynnysarvo. Sote-palveluissa ei ole erillistä EU-kynnysarvoa. Ei ole enää EU-menettelyä ja kansallista menettelyä, vaan on yksi ainoa menettely, jota kaikissa niissä sote-hankinnoissa, joiden arvo ylittää tämän 400 000, niin sovelletaan sitä samaa menettelyä. Ole hyvä. Kyllä, se on oikein mukavaa. Mä en tarvitse yksin puhua putkeen. Kyllä se toimii, joo. Niin, semmoista kysyisin, että kun on tuo kynnysarvo 400 000, niin miten tavallaan niin kuin määritellään se palvelukokonaisuus, jonka arvo olisi se 400 000? Olisiko se jonkun kunnan niin kuin koko vammaispalvelu, asumispalvelu, vai onko se jonkun yhden ihmisen palvelu, vai riippuuko se tilanteesta? Miten sä tulkitsisit tätä? No, se riippuu siitä hankintakokonaisuudesta, mitä kulloinkin ollaan hankkimassa. Se voi olla asiakaskohtainen palvelu, jos ollaan hankkimassa vain yhdelle asiakkaalle jotain. Ja se lasketaan, mä en niitä käy nyt tässä tarkemmin läpi, kun tämä ei ole nyt tämmöinen kokonaisvaltainen hankintakoulutus, mutta se lasketaan, hankintalais on säännöt sille, miten tämä ennakoitu arvo lasketaan. Ja se ne voi olla niin kuin enintään 4 vuoden arvo. Et leikitään, että toi olisi nyt yhden asiakkaan palvelu, niin jos se palvelu maksaisi 100 tonnia vuodessa ja vähän alle, niin silloin se menisi tuohon vielä ton rajan, jäisi ton rajan alapuolelle. Mutta jos se maksaisi yli 100 tonnia vuodessa alvi nolla, niin silloin se jouduttaisiin kilpailuttamaan tai toteuttamaan sitten jollain muulla keinolla. Mutta yes. Nyt tämä sääntely, nämä kevennetyt menettelyt ja muut, niin koskee siis vain näitä liitteen E-mukaisia sote-palveluhankintoja. Et esimerkiksi terveydenhuollon tarvikkeet, kaikki tavarahankinnat jää tämän ulkopuolelle. Ne on edelleen sen normaalin hankintalain sääntelyn mukaista, jossa kynnysarvo on 60 000 euroa. Mä oon kerännyt ihan kuriositeettina tähän muita niitä liitteen E-mukaisia erityisiä palveluhankintoja. Uskoisin, että tällä hetkellä kilpailutetaan vahingossa näitä erityisiä palveluhankintoja, vaikka ne ei oikeasti kuuluisi hankintalain soveltamisalaan. Eli näissä on suurimmassa osassa kynnysarvo nyt 300 000 euroa. Siellä on muitakin siellä liitteessä E, mutta nyt sitten tämän uudistuksen jälkeen kannattaa vilkaista ennen kuin alkaa tämän tapaisia palveluita kilpailuttaa, että olisiko ne sittenkin niitä liitteen E-mukaisia ja mikä on se oman hankinnan arvo ja tarvitaanko niin kuin hankintalain mukaista kilpailutusta vai riittäisikö se oman hankintaohjeen noudattaminen. Esimerkiksi näissä ammatillisen koulutuksen ja yleissivistävän koulutuksen palveluissa on saattanut käydä näin, että esimerkiksi hotelli- ja ravintolapalvelut voisi olla ehkä sellainen tyypillinen, mikä kannattaa ainakin huomata sieltä. Mutta sillä tavalla täytyy olla tarkkana, että siinä ei saa mokata, eli ei saa niin kuin tehdä oletuksia, aina pitää sitten sieltä CPV-hankintoihin, hankintalakiin liittyy tämmöiset CPV-koodit, niin niistä tarkastaa ihan
sit yksityiskohtaisesti, että kuuluuko se todella näihin liitteen E-mukaisiin hankintoihin vai ei. Älkää tämän listan perusteella jättäkö mitään kilpailuttamatta. No, ne säännökset, joita sitten sovelletaan näihin sote-palveluihin ja muihin erityisiin palveluhankintoihin, niin ne löytyy joko tuolta hankintalain 12-luvusta tai sitten niin, että siellä 12-luvussa on viitattu niihin. Eli 12-luvun säännösten lisäksi niin sovelletaan lukuja 1-4 ja sitten lukuja 14-17 ja sitten on näitä viittaussäännöksiä. Ja kun tämä on suht niin kuin monimutkainen, joutuu sivuja kääntelemään edestakaisin, niin mä keräsin ne nyt tähän. En väsytä teitä käymällä niitä läpi, mutta jos haluatte jossain vaiheessa sitten palata siihen ja katsoa, että mitkä pykälät näihin sote-hankintoihin tarkalleen ottaen soveltuu, niin ne on nyt tässä. Et sieltä löytyy noiden ihan noiden peruslukujen lisäksi niin sitten suorahankinta, esimerkiksi suorahankinta lisätilauksissa ne soveltuu ja muutamat muut säännökset. Mutta sitten paljon sellaista EU-sääntelyä, mikä on sitten ei sovellu sote-hankintoihin. No, siellä 12-luvussa säädetään tällaisista asioista. Sieltä löytyy pykälä, jossa on nämä sote-palveluihin sovellettavat säännökset. Sitten siellä on pykälä, jossa säädetään palvelun käyttäjien huomioon ottamisesta hankinnoissa. Sitten siellä on pykälä, jossa säädetään hankintamenettelystä, suorahankinnasta erityistilanteessa, eli tämä pykälä nimenomaan nyt koskee näitä asiakaskohtaisia tilanteita, mä käyn sen kohta tarkemmin läpi. Ilmoittamista koskeva, tietojen vaihtoa koskeva pykälä sote-hankinnoissahan on niin, että kun meillä on säädetty tietyn siirtymäajan kuluessa pitää siirtyä sähköisessä tiedonvaihdossa tietynlaisiin säänneltyihin menettelyihin, niin se ei koske sote-hankintoja, jos ei sähköistä tiedonvaihtoa käytetä. Mutta jos käytetään sähköistä tiedonvaihtoa, niin tulee noudattaa tätä hankintalain systeemiä. Mutta sen saa siis valita. Tarjouspyynnöstä ja tarjouksesta, soveltuvuudesta ja poissulkemisesta, soveltuvuusvaatimustenkin osalta on harkintavaltaa. Hankintayksiköllä voi noudattaa niitä hankintalain EU-sääntöjä tai sitten kehitellä jotain omia kevyempiä systeemejä. Ja sitten kokonaistaloudellisesti edullisimman tarjouksen valinta. Niin kuin kansallinen sääntely, eli kansalliset säännöt, jolla sitten kilpailutetaan näitä EU-hankin kynnysarvon alittavia hankintoja muissa hankintalajeissa, niin ne seurailee hyvin pitkälle tätä sote-sääntelyä. Että puhutaan sillä lailla, että kansallinen menettely, sote-menettely on hyvin lähellä toisiaan. Nyt sitten. Kysymyksiä, kommentteja? No sitten hieman tarkemmin tänne sote-hankinnan toteuttamiseen. No, sellaisia sellaisia asioita, mitä mä ajattelin, että voisi olla tässä teidän kanssa kiinnostavaa jakaa ja mistä voisi olla ihan kiinnostavaa keskustellakin, on nyt tähän kerätty sellaisia ihan niin kuin prosessin toteutukseen liittyviä yleisiä kommentteja. Hankintojen toteutuksesta niin kuin puuttuu monta kertaa semmoinen niin kuin prosessiajattelu, että semmoinen ikään kuin kunnollinen aikataulu ja ajatus siitä, että joku johtaa ja joku vie ja on jotkut selkeät roolit ja resurssit määritelty. Ja se hankaloittaa näitä toteutuksia ja ehkä ongelmaa monta kertaa myös se, että hankinnat toteuttaa joku muun työn ohella ja ei ole resursoitu sitten sitä todellisuudessa sitä aikaa sille, mitä se oikeasti veisi. Eli semmoinen niin kuin yleinen suunnittelu, aikataulutus, kuinka paljon hankintoja meillä on, kuinka paljon resursseja ne vie, niin se olisi ihan hirmuisen tärkeää.
joku resurssointi, että ihmisillä on kohtuudella aikaa sitten niitä toteuttaa. Muuten ei voi odottaa hyvää jälkeä, jos ei ole resurssointia. Se on semmoinen ihan niin kuin vaan perusasia. Osaamisen hankkiminen omasta organisaatiosta tai sen ulkopuolelta, jos ei sitä itse ole. Mahdollisesti niin kuin semmoinen erikoistuminen näihin hankintoihin, jos on niin kuin riittävän iso organisaatio, että siihen on mahdollisuuksia. Ja yleisenä keinona tosi tärkeä on markkinakartoituksen käyttäminen, eli se vuoropuhelu niiden tarjoajien, mahdollisten yritysten toimijoiden kanssa, kun sitä hankintaa suunnitellaan, sitä tarjouspyyntöä laaditaan. Ne on semmoisia, mitä isossa hankinnassa niin kannattaa aina ottaa käyttöön. No sitten yksittäisen hankinnan tasolla niin kun valmistelu toisaalta erilaisista osaamisista koostuvalla tiimillä sillä tavalla, että samalla toisaalta vältetään semmoista ihan niin kuin liian isoja työryhmiä. Et käytännön kokemuksena sanoisin, että usein sellainen kolmen hengen porukka on hyvin sopiva, niin että siinä esimerkiksi on yksi hankinnan asiantuntija, mahdollisesti sitten substanssiin syvä asiantuntija, esimerkiksi vaikka vammaispalvelun sosiaalityöntekijä, ja sitten mahdollisesti yksi esimiestason edustaja, substanssiasiantuntija. Niin se voisi olla semmoinen aika sopiva ydinporukka, ja se ei tarkoita, etteikö sitten tietoa ja sparrausta haettaisi muiltakin tahoilta. Mutta niin kuin tämä sen takia, että silloin kun on isoja porukoita, ja varsinkin jos on vielä useita hankintayksiköitä, niin kuin mä oon kirjoittanut tuonne, että liialliset kompromissit, että kaikki haluaa jotain ja on hirvittävästi tavoitteita ja niitä ei kaikki saada toteutettua, mutta kompromissihalun takia yritetään ja silloin tarjouspyynnöstä tulee huono. Ja myöskin niin, että kun yritetään saada sinne tarjouspyyntöön jotain innovatiivisia elementtejä, niin aina joku on liian varovainen siinä isossa porukassa ja ne ei niin kuin toteudu. Et sen takia olisi tärkeää, että olisi joku, joka vastaa, jolla on riittävä mandaatti, joka saa tehdä sen ja toisaalta joka sit saa hakea sparrausta sopivasti muualta. Että se pysyisi jonkun käsissä ja sillä olisi aikataulu ja ne roolit olisi määritelty ja resurssit olisi niin kuin siedettävät, sanotaanko näin. Ei ehkä uskalla sanoa ihan riittävät, koska sellainen on varmaan unelma maailmaa, mutta et olisi kuitenkin resurssoitu se, että tämä vie aikaa. Mutta sitten myös sen pohtiminen vammaispalveluhankinnoissa ei ehkä ole sillä, että niissä ei ole sellaisia hankintoja, jotka on toisarvoisia, mutta hankintojen kokonaisuudessa meillä on vähemmän tärkeitä hankintoja ja meillä on enemmän tärkeitä hankintoja. Ja ne voi olla tärkeitä siksi, että ne vie paljon euroja, mutta ne voi olla myös tärkeitä siksi niin kuin strategisessa mielessä, että ne on meidän ydinjuttuja. Ja se kannattaa pohtia, että missä ehkä voidaan ihan todeta, että ei tämän tarvitse nyt mennä niin hienosti, kunhan sen tasoisesti suoriudutaan. Ja päätetään ikään kuin, että se riittää. Mutta sitten on ne, missä halutaan päästä sinne A-han, niin niihin panostaa. Tässä ei ole mitään ihmeellistä. Ihan sama, onko sote-hankinta tai mikä tahansa hankinta, niin toteutusvaiheet on samat. Suunnitteluvaihe, valmisteluvaihe ja markkinakartoitusvaihe on kaikkein tärkein. Se homma niin kuin ratkee siinä, että jos se tarjouspyyntö on suunniteltu ja valmisteltu hyvin, niin se loppukin sujuu hyvin. No sitten vähän tarkemmin näihin sote-hankintoihin. Eli niin kuin tuossa aluksi jo sanoin, niin hankintayksiköllä on nyt laaja harkintavalta sen hankintamenettelyn muokkaamisessa ja valinnassa. Ja sitä kannattaa nyt uskaltaa käyttää. Se menettely voidaan siellä hankintayksikössä suunnitella, mutta sitten se pitää kuvata tarjousasiakirjoihin. Käytännössä ehkä ei hankintailmoitukseen, vaan tarjouspyyntöön. Ja hankinta siinä menettelyssä on noudatettava noita säännöksiä, mitkä mä kävin äsken läpi, ja sen lisäksi sitten hankintalain 3 pykälässä tarkoitettuja tämmöisiä hankintojen yleisiä periaatteita. Ne yleiset periaatteet on avoimuus, tasapuolisuus ja syrjimättömyys ja suhteellisuus. Ja ne on aika semmoisia ikään kuin ilmeisiä. Toki niin kuin se, että miten, minkälaisia tulkintoja niistä on tehty, niin
ja minkälaisia, mitä niistä voidaan johtaa, niin näiden ikään kuin sen, kun alat tehdä omia menettelyjä kehitellä toivottavasti, niin sitten on pohdittava, että toteutuuko nämä asiat siinä menettelyssä ja miten me voitaisiin turvata esimerkiksi riittävä tasapuolisuus ja syrjimättömyys toisaalta samalla kun menettelyä niin kuin rukataan asiakaslähtöisempään suuntaan. No, minkälaisia ne menettelyt nyt sitten voisi olla, mitä hankintayksikkö voisi toteuttaa? Eli kun sitä harkintavaltaa on tosi paljon, ei siis toisin sanoen olla enää sidottuja esimerkiksi laissa avattuihin EU-menettelyihin, ei tarvitse noudattaa mitään lakiin kirjattua avointa menettelyä tai rajoitettua menettelyä tai yhtään mitään menettelyä. Voidaan ihan lähteä luomaan omaa asiakaslähtöistä hankintamenettelyä. Voidaan yksinkertaistaa jotain EU-menettelynä lakiin kirjattua, tuoda sinne ehkä jotain sitä asiakaslähtöisyyttä lisääviä elementtejä, viedä sieltä pois jotain, mikä niin kuin hankaloittaa niiden asiakkaan kannalta tärkeiden asioiden toteutumista. Voidaan käyttää esimerkiksi vanhan hankintalain mukaista avointa menettelyä viittaamalla siihen aikaisempaan hankintalakiin kuvaamalla sen mukainen sitten menettely sinne tarjouspyyntöön. Nimenomaisesti tuolla esitöissä tuodaan esiin, että voidaan hyödyntää esimerkiksi puitejärjestelyä niin, että asiakas tekee sen lopullisen valinnan palveluntuottajien välillä. Se on helppo keino saada valinnanvapaus toteutumaan ihan tässä ja nyt, ainakin niin kuin tässä yhteydessä. No, sitten tässä on niin kuin tämmöinen ilmeisesti hankintalain säätämisvaiheessa esillä ollut toimittajarekisteri, joka muistuttaa kovasti EU-menettelynä säädeltyä dynaamista hankintamenettelyä, ja se niin kuin vaikuttaisi muun muassa yhdeltä aika potentiaaliselta sote-hankintoihin sopivalta mahdollisuudelta. Puitejärjestelyhän on semmoinen menettely, missä tyypillisesti niin yksi tai useampi hankintayksikkö kilpailuttaa ison valikoiman vaikka asumispalvelutuottajia, ja ne tulee sinne puitejärjestelyyn, ja sieltä sitten aletaan hankkia sitten niitä asiakaskohtaisia asumispalvelupaikkoja. No, tämmöisen puitejärjestelyn ongelma on niin kuin se staattisuus. Se, että valintaperusteet on liian usein semmoisia, että ne ei tunnista sitä asiakkaan esimerkiksi itsemääräämisoikeutta lainkaan. Ja sitten se, että ne sulkee markkinat moneksi vuodeksi, eli sinne ei pääse kukaan enää mukaan. Joku jää ulkopuolelle, niin se on sitten mennyttä, jos on pienestä palveluntuottajasta kyse. Jos esimerkiksi epäonnistuu tarjouksen tekemisessä, eli onnistuu tekemään tarjouspyynnön vastaisen tarjouksen, niin hankintayksiköllähän ei ole muuta mahdollisuutta kuin sitten hylätä. Ja tämä dynaaminen hankintamenettely EU-menettelynä niin on sellainen, joka voidaan niin kuin perustaa niin, että se on voimassa tietyn ajan ja sinne voi liittyä koko sen ajan jakson. Eli se ei ole samalla lailla suljettu. Siinä on paljon niin kuin hyviä puolia verrattuna siihen perinteiseen puitejärjestelyyn. Ja tämä olisi hyvin semmoinen potentiaalinen. Siihen voidaan yhdistää se asiakkaan valinnanvapaus. Eli siellä voidaan joko antaa se kokonaan se valintavalta asiakkaalle, tai sitten just vammaispalveluissa, missä tarve ohjaa, on hyvin erilaisia palveluntuottajia samassa puitejärjestelyssä. Siellähän voi olla niin kuin kovin eri tasosta erikoistunutta johonkin tiettyyn asiaan tai muuta, niin voitaisiin ajatella myös niin, että voitaisiin ensin minikilpailuttaa sieltä menettelystä esimerkiksi asiakkaan palvelusuunnitelman keskeisten elementtien perusteella asiakkaalle vaikka 5 tai kuinka monta nyt löytyy sopivaa palveluntuottajaa, joilla on ikään kuin se perustaito, osaaminen juuri tähän asiakkaan tarpeisiin vastaamiseen. Ja sitten asiakas suorittaisi sieltä sen minikilpailutetun porukan kesken sen lopullisen valinnan. Siinä on erilaisia tämmöisiä mahdollisuuksia, jotka ei ole niin kuin monimutkaisia rakentaa sinne sopimukseen.
tämmöistä menettelyä, jos ajattelisitte, että haluaisitte kokeilla, niin sen vaiheet vois näyttää niin kuin ihan pääpiirteissään tämmöiseltä. Eli ensin mietittäisiin niitä tarpeita, minkälaisia tarpeita niillä ihmisillä on, keitä tämä järjestely tulisi palvelemaan. Niiden perusteella sitten muokattaisiin sen hankinnan sisältöä, muokattaisiin niitä ehtoja, niitä asiakkaan asemaa koskevia ehtoja, sopimusehtoja ja muita. Mietittäisiin sille voimassaoloaika, vaikka 5 vuotta. Ja sitten perustetaan se menettely hankintailmoituksella HILMassa. Sinne valitaan asetettujen tämmöisten soveltuvuusvaatimusten, eli tämmöisten niin kuin osaamiseen liittyvien tarjoajan osaamiseen liittyvien vaatimusten perusteella sitten tietty määrä tarjoajia. Ja sovittaisiin tai määriteltäisiin siellä tarjouspyynnössä, että esimerkiksi vaikka 1,5 vuoden välein sinne voi liittyä uudestaan, jolloin siitä ei tule suljettu. Ja voitaisiin myös määritellä siellä tarjouspyynnössä, että vaikka 1,5 vuoden välein vastaavalla tavalla, niin tiettyjen raamien sisällä voitaisiin myös muokata sitä sopimusta, jolloin me päästäisiin siitäkin puitejärjestelyjä vaivaavasta ongelmasta, että ne sopimusehdot on kirjoitettu sillä tavalla jäykkään muotoon, että niin se pelivaraa muuttaa, kun aika muuttuu, asiakkaiden tarpeet muuttuu, kaikki muuttuu. Eli se tavallaan se muuntuvuuden kirjoittaminen niihin papereihin ja tarjouspyyntöihin ja sopimuksiin olisi yksi semmoinen vammaispalvelujen kannalta hirveän tärkeä asia. Se vaatii niin kuin tietynlaista sopimusoikeudellista jumppaa, mutta nyt sitten mistään tähtitieteestä ei ole kysymys. No tässä voi samalla lailla sitten asiakas valita sen palvelun tai se voidaan minikilpailuttaa ensin se semmoinen sopiva valikoima. Joo. Kun kysyy nyt, eikö tämä muistuta jotenkin vähän palvelusetelijuttua? Muistuttaa, ollaan rajoilla. Joo, ollaan rajoilla ja sitten, että siellä pitäisi niin kuin sitten ehkä niitä palveluja muotoilla sinne sisälle ja sitten niiden liikentä, niin silloin sitä voisi käyttää niin kuin setelinä, setelin tyyppisesti. Ja nyt kun tätä valinnanvapauslakia lukenut, niin tämä asiakasseteli näyttäytyy aika kiinnostavana. Mm. Niin tämähän voisi olla se mahdollisuus. Joo, tässä mennään niin kuin hyvin rajoille palvelusetelin ja hankinnan. Niiden rajahan onkin tavallaan liukuva. Joo. Ja myös se palvelusuunnittelu. Mulla on itse asiassa Espoosta yksi esimerkki. Se on jo muutaman vuoden vanha, niin semmoisesta hankinnasta, missä just palvelusuunnittelua käytettiin siihen hankinnan niin kuin kohteen muotoiluun, eli niiden moduulien muotoiluun, mitä kilpailutetaan. Ja se olisi myös mun mielestä tosi niin kuin kiinnostava vaihtoehto. Joo, ja mä mietin tätä nyt, kun näitä toimintakuvauksia, toimintakykykuvauksia ja kaikkia nyt rakennetaan, niin jotenkin se ehkä se, mitä mä en tiedä, olisiko tuo Vuokon kysymys ollut se, että miten se asiakkaan tarve siirtyy sitten oikeasti siihen palvelun toteutukseen, niin pitäisi olla, ja Tiinakin on sun ollut se palvelukuvausjärjestelmä, niin tämä olisi ehkä semmoinen, että me oikeasti pystytään hakemaan sitten se, tai sitten jos ei tarvitse yksilöllisesti hakea. Ja mä oikein niin kuin tähän... Joo. Mä näytän sen kuvan, ootas vähän sen Espoon, täällä on Espoon kaupungin edustajakin paikalla, joka on tainnut olla mukana tässä. Mä otin nyt vaan yhden kuvan siitä mukaan. Eiks vaan ole tutun näköinen? Tää on Teija hankinta. Hän ei ole enää Espoossa. Okei, mutta silloin olit, etkö ollutkin? Joo. Tämä oli just autististen henkilöiden asumispalveluhankinta, mihin kehitettiin asiakasyhteistyössä ja asiantuntijoiden kanssa ja palvelusuunnittelun avulla. Tämä näkyy huonosti, kun mä kerron. Semmoinen moduulimalli. Täällä on tätä moduuleja, mistä sitten on, mitä on ikään kuin niin paljon, että sieltä saadaan semmoinen, se on tyhmä, ruma sana, mutta massaräätälöinti, eli semmoinen, niin kuin, että saadaan enemmän vaihtoehtoja sille palvelukokonaisuudelle kuin se perinteinen, että meillä on 3 tai 4 palveluluokkaa, vaan saadaan, niin kuin tästä saadaan jo hirveä määrä yhdistelmiä, jotka sitten tarjoaa ja hinnoittelee valmiiksi, jolloin saadaan niin kuin se monipuolisuus toteutumaan ihan toisella tavalla kuitenkin niin, että hintakin on jotenkin määritelty.
kun se niin kuin havammaispalvelujen edellyttämä yksilöllisyys tuo sitten taas niin kuin sopimusoikeudellisesti ja tällä tavalla niin kuin rahan kannalta sen ongelman, että niin kuin niiden palveluiden hintakin tulee niin yksilölliseksi, että ei saada kiinni ollenkaan siitä, että sille olisi jotkut raamit ja missä se niin kuin pysyy. Että siinä on niin kuin molemmat puolet. Et mä itse pidän tätä niin kuin hirveän kiinnostavana. Täällä on sitten näitä moduuleita, täällä on ohjattu ruoanlaitto, ruokailun tuki, ohjattu pyykinpesu, omaehtoinen toiminta ulkopuolella, autettu tai ohjattu tai vahvasti autettu. Et sieltä tulee niin kuin tätä tuen tarpeen tasoja ja erilaisia moduuleja. Ja tässä asetettiin palveluntuottaja sellaiseen koordinaattorin rooliin myöskin niin kuin ohjaamaan sitten tiettyjä ulkopuolisia toteutuksia, kun täällä on näitä harrastuksia, kuntouttavaa palvelua ja päivätoimintaa ja tämmöistä. Niin, tässä vaiheessa halusin kommentoida. Toi näyttää jo tosi hyvältä, että tuossa on aika laajasti toi. Mä tuon täältä tätä palvelutuottajan näkökulmaa nyt, niin kun puhutaan esimerkiksi tästä palveluohjausmallista, Sauli Suominen puhuu siitä paljon, eli kun on se tilanne, että niin kuin palvelujärjestelmässä on olemassa erilaisia palveluita, ja sitten toisella puolella olisi tämä ihminen, joka sitten siinä sen oma elämänsä keskellä yrittää niin kuin selviytyä, niin keskiössähän toki on aina se, että siellä on joku ihminen, joka tavoittaa tämän ihmisen. Oli se sitten sosiaalityöntekijä, sosiaaliohjaaja tai asumispalvelussa oleva työntekijä tai jossain kirjoissa, mitä on lukenut, niin se voi olla jopa bussikuski. Mm. Että tavallaan sehän on se ydinasia, on se, että joku kuulee tämän asukkaan tai ihmisen, kuulee sen tarpeen. Ja sitten siinä on vielä tärkeänä se, että täytyy syntyä luottamuksellinen suhde. Tämä on yksi niin kuin semmoinen aspekti siinä, että sehän ei tapahdu niin kuin hetkessä, vaan siihen tarvitaan pitkä niin kuin yhdessä kuljettu tie, että opitaan pikkulain tunteen, että mistä on kyse. Plus sitten vielä se, että useimmiten semmoinen ihminen, joka tarvitsee paljon apua, niin useimmiten ne on niitä, jotka ei niitä pyydä. Mm. Et tavallaan tuossa ne on hyvin esillä. Ja sitten jos se palvelun tuottaja olisi se koordinoija, ja sitten me tiedetään vähän niin kuin siitä, että jotka taas yritetään miettiä niin kuin johtamisen näkökulmasta sitä, että miten ne työntekijät siellä sitten toteuttaa tämän kaiken. Että onko se sitten se palvelun tuottaja, joka ymmärtää tämän jutun. Ja taas sitten siellä työssä oleva työntekijä taas, niin millä tasolla se hiffaa tämän. Että tavallaan kaikkien pitäisi olla niin kuin oikeastaan siinä samassa suunnitelmassa jollain tavalla mukana. Niin nyt sitten tämä systeemi vielä, mitä me ollaan, jos tehdään tämmöinen sähköinen systeemi tähän näin, niin helposti tälle putkiaivologiikalla aika paljon liikkuvia osia. Ja loput siihen tarvitaan kuitenkin yksi ihminen riittää siihen, kunhan se vaan tavoittaa sen asiakkaan. Tämä on tämmöistä spekulaatioja näihin ratkaisuihin, mutta tämmöisiä ajatuksia tässä niin kuin liikkuu. Että. Ja se, niin kuin se asiakaskohtaisen palvelun toteutuminen silti perustuu johonkin palvelusuunnitelmaan, mutta sitten tällä mallilla voidaan ikään kuin saada se tarjoaminen ja hinnoittelu ja se, niin kuin se asiakaskohtaisen palvelupaletin kerääminen vähän yksinkertaisemmaksi tai vähän semmoiseksi, että se mahdollistaa niin kuin erilaisia variaatioita ilman, että ollaan kokonaan niin kuin vailla, miten mä sanoisin, niin kuin mitään sääntelyä. Et ainahan me voidaan räätälöidä ja sopia ja hinta voi olla täysin räätälöity, mutta se ei ole sitten taas niin kuin ison organisaation näkökulmasta kauhean järkevä vaihtoehto, koska siinä ei ole mitään raamia. Että sitten saadaan joku raami ja joku hinta, joka sopii toivottavasti 98%. Että sitten jää tietysti aina ne ihmiset, jotka tarvitaan vielä lisää yksilöllisyyttä, mutta edes suurin osa saataisiin. Haluaisitko sinä, Päivi? Ihan äkkiä kysäisin. Tämä näyttää tosi kiinnostavalta. Espoossa itsekin työskentelyä ja sitä massaa miettien, että yksilöllisesti. Niin minusta on hyvä tuo henkilöstön osaaminen, organisaation osaaminen, ne on niin kuin määritelty ja nehän on niin kuin tämmöisiä laatujuttuja. Mutta missä tässä on aikadimensio? Kun mä mietin nyt, että me usein ostetaan tunteja tai 24 tuntia. No kun täällä on joissain, täällä euroa tunti yleensä tämä yksikkö, mikä on sitten hinnoiteltu. Onko
Okei, okay, joo. Mm-hmm. Mutta tämä on varmaan tämmöinen hyvin kiinnostava asia, että näitä pitäisi niinku käytännössä katsoa, mm-hmm, että miten tämä toimisi erilaisesti. Mutta mä tiedän, kun mä olin itse mukana jossain työpajoissa tai vähän muokkaamassa, että sitä mietittiin just, että onko se suorite, vaikka täällä on sanotaan, että täällä on näitä siivousautettu, niin onko se suorite vai onko se aika? Että molemmat olisi tavallaan mahdollisia, eikö se olisikin? Että voi olla, että ei olisi hirveän järkevää ehkä se tunti. En tiedä. Sekin on, se on kiinnostava kysymys. Niin, itse näitä tunteja joskus laskeneena tai sitten tehneen, että osa ihmistä, että se 24-7 esimerkiksi tuki, niin se on eri hintainen kuin se fyysinen tai läsnä oleva apu. Että neissä varmaan erilaisia. Että, mutta tämä on tosi kiinnostava. Kiitos. Ja anteeksi, että mä avasin tämän nyt liikaa. Täällä, se on täällä dioissa ja se. Joo. Diat tulee teille, kaikki mitä ei ole kielletty, ne tulee pdf-nä teille ja sitten nämä esitykset tulee vammaisen käsikirjaan. Että... Milläköhän sivulla mä olin? Kuka muistaa? Joo, sä olit siellä. Toimittajarekisterissä, joka... Tässä. Tuliko teillä mitään ajatuksia muita tästä toimittajarekisteristä? Mä en tiedä, onko tämmöistä ihan kukaan koskaan kokeillut ja tämä on nyt niin kuin mahdollista vasta tämän ensimmäistä. 2017 jälkeen alkaa näiden kanssa leikkiä, niin minkälaisia ajatuksia herää? Kiva. Joo, okei. Okay. Joo, sormeni syyvät päästä kokeilemaan. Niin. No sitä odotellaan. Joo. No sitten nämä palvelun käyttäjät. Eli tosissaan tuli tänne hankintalakiin erinäisiä näkökulmia palvelun käyttäjien huomioimisesta. Ja tässä on se perussääntely löytyy hankintalain 108 pykälästä. Siellä sanotaan, että palveluja koskeva lainsäädäntö on huomioitava kaikissa hankinnan vaiheissa. Se siis tarkoittaa valmistelua, tarjouspyynnön laatimisvaihetta, tarjousvaihetta ja sopimusvaihetta. Ja sellaisia tilanteita on aika paljon tullut vastaan, missä niin kun ihmisten suht selviäkin tämmöisiä sosiaalihuollon lainsäädäntöön perustuvien oikeuksien sivuuttamisia on perusteltu hankintalailla. Niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, niin se on ollut lainvastaista aikaisemminkin, mutta se on siis erityisen lainvastaista sit nykyään. Eli ne hankinnat, se prosessi ja hankintojen toteuttaminen ja se asiakaskohtaisen palvelun valinta ja se sopimuskausi ja se systeemi täytyy järjestää niin, että se uiskentelee yhteen sen substanssilainsäädännön kanssa, eli siellä noudatetaan sosiaalihuoltolain säännöksiä ja asiakkaan oikeuksista säädettyä muualla ja tietysti vammaispalvelulakia ja niin poispäin. Ne saadaan yhteen sopivaksi, mutta se edellyttää huolehtimista. Ja tietysti sen lainsäädännön hyvää tuntemustakin, että osittain varmaan on ollut kyse siitä, että sote-palveluhankintoja on toteuttanut ihmiset, jotka on niin kuin hankinnan asiantuntijoita, mutta ei substanssiasiantuntijoita. Ja substanssiasiantuntijoiden rooli suhteessa hankinnan asiantuntijoihin on hankintaprosesseissa ollut aika alisteinen, eli siellä on voinut olla mukanakin sosiaalihuollon asiantuntijoita, mutta heidän asemansa siinä, mahdollisuutensa vaikuttaa niihin ratkaisuihin, mitä tehdään, on ollut niin kuin mahdollisesti välillä aika heikko. Plus sit se, että se niin kuin kuvaaminen, jonkun asian kuvaaminen tarjousasiakirjoihin, niin se ei niin kuin riitä, että tietää, miten se on, mitä laki edellyttää, vaan se sen lisäksi pitää osata sitten sinne kääntää sinne hankintajuridiselle ja sopimusoikeudelliselle kielelle, jotta se voi toteutua, sovittaa siihen hankintaprosessiin, ja se edellyttää sen hankinnan asiantuntijan ja sen substanssiasiantuntijan ikään kuin, niin kuin työn nivoutumista yhteen niin, että se tosiaan oikeasti tehdään yhdessä. Kyllä. Niin. Vaikka niin.
No sitten sen lisäksi tässä 108 pykälässä sanotaan, että yksilöllisissä, pitkäaikaisissa ja toistuvissa palveluissa on huomioitava käyttäjien erityistarpeet ja kuuleminen. Eli täällä on ollut tarkoitus nyt sitten korostaa nimenomaan vaikka nyt sitten ikäihmisten asumispalvelun, lastensuojelun, sijaishuollon palveluiden, miksei avohuollonkin palveluiden ja vammaispalveluiden tapaisten palveluiden asiakkaan asemaa. Silloin kun se palvelu on pitkäaikainen, siinä pitäisi muodostua jotain tämmöisiä pitkäaikaisia ihmissuhteita ja muita tällaisia. Ne on tärkeitä ikään kuin sen palvelun toteuttamiselle. Yksilöllisten ja pitkäaikaisten sekä toistuvien hoito- tai sosiaalipalvelun turvaamiseksi. Ja sitten kuuleminen, niin hallintolaissa säädetään nimenomaisesti kuulemisesta, mutta sitten tällä voidaan tarkoittaa tietysti myös sitä, että miten asiakkaan mielipidettä selvitetään niin kuin sosiaalihuollon lainsäädännön perusteella. Eli se asiakkaan osallisuus ja vammaispalveluissa velvoite käyttäjien osallistamiseen tulee myös niin kuin hyvin vahvasti nyt sitten sieltä YK-vammaissopimuksesta. Että vammaispalvelut on tässä vähän semmoisessa erityisasemassa kaikissa sosiaalipalveluissa, jos ne on niin kuin semmoisia asiakkaan kannalta merkityksellisiä, niin niissä asiakkaiden osallisuus on tärkeää, mutta vammaispalveluissa se on kyllä erityisen korostunut ihan niin kuin lainsäädännön näkökulmastakin. Nämä on kaikilla tiedossa, mutta tähän listasin nyt ne keskeiset lait, mitä sitten tulee noudatettavaksi, kun näitä hankintoja toteutetaan. No sitten, 108 pykälä niin edellyttää myös, että pitkäkestoisia hoito- ja asiakassuhteita koskevan sosiaali- ja terveyspalvelun hankinnassa hankintayksikön on määritettävä sopimusten kesto ja muut ehdot siten, että sopimuksista ei muodostu kohtuuttomia tai epätarkoituksenmukaisia seurauksia palvelun käyttäjille. No, tämä sopimuksen kesto on monta kertaa ollut meillä se kipupiste, eli meillä on ollut pätkäpalvelujen perinne ja se liittyy osittain niihin hankintakäytäntöihin ja mä tuossa vähän tarkemmin kohta kerron, että miten siitä päästään. Hankintalain esitöissä nimenomaan nyt sitten vielä tuodaan esiin se, että hankintalaki ei estä toistaiseksi voimassa olevia sopimuksia. Puitesopimusten osalta hankintalais on säädetty se 4 vuoden maksimiaika ja sieltä on varmasti syntynyt semmoinen väärinkäsitys, että mikään hankintasopimus ei voisi olla muuta kuin 4 vuoden pituinen. No, perustuslakivaliokunnassa, kun tätä hankintalakia säädettiin, niin näistä asioista kovasti keskusteltiin ja siellä sitten valiokunta otti esiin tämän YK-vammaissopimuksen 19 artiklan mukaisen niin kuin oikeuden osallisuuteen, eli yhdenvertaisen oikeuden elää niissä yhteisöissä, missä muutkin. Ja totesi siellä sitten, että tämä artikla voi merkitä esimerkiksi velvollisuutta huomioida ensisijaisesti yksilöllisesti kunkin vammaisen henkilön oma käsitys hänen avun tai palvelun tarpeestaan ja palveluiden järjestämistavasta. Tämähän on aika semmoinen merkityksellinen ja se myös muokkaa sitä, että miten ne hankinnat järjestetään, jotta tämä voi toteutua. Että saadaan se valinnanvapaus, se oma käsitys, saadaan sille ikään kuin jotain tilaa. No sitten tästä puitejärjestelystä, johon mä jo viittasin, eli tämähän on semmoinen hyvin tavallinen esimerkiksi asumispalveluissa käytetty hankintatapa. Ja näissä puitejärjestelyissä oli tosiaan se 4 vuoden maksimi. Mutta nyt kun me puhutaan siitä puitejärjestelystä, se aina oli se 4 vuotta tai mitä tahansa, niin se aina alkaa ja loppuu joskus. Ja me on esimerkiksi, kun hankitaan asumispalveluita nyt tai muita pitkäkestoisia palveluita tämmöisellä puitejärjestelyllä, niin ihan sellainen keskeinen tärkeä asia on tuolla erottaa se, että mikä on sen puitejärjestelyn sopimuskausi ja mikä on siihen puitejärjestelyyn perustuvien asiakaskohtaisten sopimusten kesto. Ne ei ole sama asia.
Se 4 vuoden sääntö ei rajoita niiden asiakaskohtaisten sopimusten kestoa, vaan ne sopimukset, jotka solmitaan sen puitejärjestelyn aikana, voi jatkuu tai päättyy riippumatta siitä puitejärjestelyn sopimuskaudesta. Jos tarjouspyyntöön on kirjoitettu, että tarkoitus on ostaa pitkäkestosta mahdollisesti asiakkaan elämän loppuun kestävää palvelua, niin se voi jatkua. Eli se riippuu nimenomaan nyt sit siitä, mitä siellä sopimuksessa lukee, mikä on sen hankinnan kohde. Jos sen hankinnan kohde on pitkäkestoinen palvelu, niin silloin siitä käy selvästi ilmi, että se jatkuu, vaikka se itse puitejärjestely päättyy. Eli se valikoima palveluntuottajia kilpailutetaan uudelleen. Mutta se asiakas, joka on kerran jonnekin mennyt asumaan, hänelle on tehty se asumispalvelupäätös, on tehty se hankintapäätös, niin hän voi rauhassa jatkaa asumista. Mutta sitten se, että miten me saadaan tämä tehtyä niin, että kun se puitesopimus päättyy, niin sieltä taustalta ei häviä kaikki sopimusehdot. Sehän on niinku hankintayksikön kunnan kannalta tärkeää. Jotkut sopimusehdot täytyy olla. Asiakaskohtainen sopimus on ehkä vaan ihan sellainen hyvin yleispiirteinen lappunen, jos sitäkään aina ei tehdä edes sopimusta, vaan tehdään esimerkiksi vain päätös. Niin tätä tarkoitusta varten ne ehdot, miten ne sopimusehdot jatkuu siellä asiakaskohtaisen palvelun taustalla, niin kirjataan sinne alkuperäiseen sopimukseen. Ja mietitään sitä eri tilanteissa. Siinä tilanteessa, kun palveluntuottaja valitaan uudestaan esimerkiksi seuraavassa kilpailutuksessa, ja sitten siinä tilanteessa, kun ei valita. Kun ne on siellä sopimuksessa, joka on kilpailutettu, niin se asia on kunnossa ja me tiedetään, mitkä sopimusehdot meillä on voimassa. Mutta sitten, jotta se nyt ei sit liian helpoksi menisi, eli silloin kun me puhutaan tosiaan pitkäkestoisesta palvelusta, niin ihmisten elämäntilanteet muuttuu, maailma muuttuu. Eli siellä sopimuksessa on syytä olla jotain joustovaraa, jotta me voidaan muokata ja muuttaa sitä riittävästi. Ja minkä takia se pitää olla siellä alkuperäisessä sopimuksessa johtuu siitä, että hankintalaki on tosi tiukka siinä, että miten näitä kilpailutettuja sopimuksia saa muuttaa. Ne muuttuu niin kuin uudeksi sopimukseksi suorahankinnaksi, jos niitä muuttaa kovin radikaalisti. Ja sen takia myöskin ne riittävät niin kuin joustavuus täytyy kirjata sitten sinne sopimukseen. Mutta tällä voidaan jo niin kuin hyvin paljon semmoisia vähän kuin piinallisia ongelmia, asiakkaan siirtymisiä ja siirtelyjä ja epävarmuutta siitä, että jatkuuks joku palvelu, niin voidaan voittaa suht helposti. No sitten ihan muita tämmöisiä palvelun käyttäjän asemaan liittyviä seikkoja, millä sitten voidaan vaikuttaa siihen, että tämmöinen vaativa palvelu toteutuisi hyvin. No, vähimmäistasovaatimukset tarjouspyynnössä niin, että sinne pääsee erikokoiset ja erinäköiset yritykset tarjoamaan ja voi menestyä. Eli esimerkiksi niin kuin liian tiukkojen liikevaihtoja ja tämmöisten referenssivaatimusten niin kuin välttäminen, liian suurten vaikka tiimejä, asiantuntijatiimejä koskevien vaatimusten välttäminen. Niitä ei löydy pieniltä palveluntuottajilta, että asettamalla sellaiset niin kuin massiiviset vaatimukset, niin me kauhean tehokkaasti karsitaan pienet yritykset markkinoilta, ja se ei taas välttämättä asiakkaiden etu ole, kun tarvittaisiin sitä monipuolisuutta ja erilaisia palveluita ja palveluntuottajia siellä mukana. No, vertailuperusteet. Hankinnan vertailuperusteiden asettaminen siten, että ne kohdistuisi ennemminkin sellaisiin asiakkaalle lisäarvoa tuottaviin seikkoihin kuin sellaisiin, joilla on suora hintavaikutus. Jos me laitetaan vertailuperuste, jos vertaillaan vaikka henkilöstömitoitusta, niin sillähän on ihan suora hintavaikutus. Mutta jos me vaikka asetetaan vertailuperuste, joka liittyy asiakkaan vaikka asiakkaalle järjestettävän tämmöisen jonkunlaisen harrastus- tai virike- tai kulttuuritoiminnan laatuun ja monipuolisuuteen, niin sen hintavaikutus on paljon monimutkaisempi, ja se on toisaalta semmoinen, mikä suoraan vaikuttaa sitten asiakkaan hyvinvointiin. Että näitä kannattaa pohtia ja kannattaa vertailuperusteessa välttää niitä, millä on ihan suoraviivainen hintavaikutus, sen ei toimi kovin hyvin. Kannattaa ennemmin miettiä niitä asioita, joilla
ja käydä ehkä niitä nimenomaan asiakaskunnan kanssa sitten läpi siinä hankinnan valmistelussa, mitkä tuottaa lisäarvoa juuri tässä palvelussa sen asiakkaille ja arvostaa niitä. Rakentaa niiden varaan niitä vertailuperusteita. No, palvelukäyttäjän asemaan liittyvien seikkojen riittävä yksityiskohtainen kuvaaminen, se tarkoittaa näitä asiakkaan oikeuksia, itsemääräämisoikeutta, palvelun toteutumista riittävästi. No, sellaiset sopimusehdot, joilla tuetaan palveluntuottajaa siinä, että henkilöstö pysyisi ja olisi laadukasta, on hyödyllisiä. Ne voi olla esimerkiksi sellaisia, että me asetetaan kannustinjärjestelmä, jossa palveluntuottaja saa pienen bonuksen jopa siitä, että on pysyvää hyvää henkilökuntaa. Henkilökunnan vaihtuvuus pysyy jollain hyvällä tasolla, niin sitä kannustetaan. Sitten voi olla kannustavia elementtejä muutenkin. Esimerkiksi asiakastyytyväisyyden käyttäminen sopimusaikaisen laadun kannusteena ja sen pieni palkitseminen. Tämä käyttäjien huomioiminen tarkoittaa käytännössä toki niin kuin hirmu monia asioita, ja se on aina hankintakohtainen, ja se on sen kyseiseen palveluun liittyvä, mitä milloinkin pitää ottaa huomioon, jotta käyttäjien asema on riittävästi huomioitu. Mä oon nostanut ihan tuon vaan tähän nyt esimerkkinä sosiaalihuoltolain 38 pykälän 3 momentin semmoisesta tilanteesta, missä palvelun tarve on pysyvä. Sosiaalipalvelut sosiaalihuoltolain mukaan, niiden niin kuin perusidea on se, että ne alkaa ja loppuu. Ja kun ne alkaa oikein varhaisessa vaiheessa, niin ne loppuu nopeasti ja on ennaltaehkäiseviä. Mutta tämähän nyt tämä logiikka ei vammaispalveluissa toimi, vaan siellä on usein kyse siitä, että palvelut on niin kuin pitkäkestoisia. Ja tämä on nimenomaan sellainen säännös, minkä tulisi heijastua sinne tarjousasiakirjoihin ja sopimukseen monin tavoin. Eli mikä mahdollistaa tämän palvelujen jatkuvuuden, sisällöllisen jatkuvuuden, palveluntuottajan säilymisenä samana, ihmissuhteiden jatkuvuuden, silloin kun esimerkiksi joku tietty ihmissuhde on tärkeä vaikka kommunikoinnin mahdollistamisessa. Sitä voidaan niin kuin auttaa tai jättää huomiota tarjouspyynnössä. Hyvä esimerkki nyt voisi olla nimenomaan esimerkiksi se pitkien työsopimussuhteiden kannustaminen tavalla tai toisella hyvin vaativissa palveluissa. Niin se tukisi palveluntuottajaa tämmöisen tavoitteen toteuttamisessa. No, sitten me puhutaan tosi paljon tästä käyttäjien osallisuudesta. Ja se perustuu, niin kuin tuossa aikaisemminkin sanoin, myös sitten niin kuin paitsi meidän omaa sote-lainsäädäntöön, niin tähän YK-vammaissopimukseen. Ja miten sitä voi toteuttaa, niin tapojahan on toki paljon monenlaisia, mutta yksinkertaisia tapoja on tämä paikallisen vammaisneuvoston hyödyntäminen, jonkinlaisten asiakastahon pyytäminen mukaan markkinavuoropuheluun tavalla tai toisella. Ihan palvelukuvausten ja mahdollisesti jopa vertailuperusteiden ideoiden miettiminen yhdessä. Nimenomaan näissä vertailuperusteissa, jos haetaan sitä asiakashyötyä, niin siihen tarvitaan niitä käyttäjiä, jotta saadaan ne hyödyt hahmotettua. Tämmöisessä osallistamisessa niin helposti käy niin, että ne ikään kuin aktiiviset, varsin toimintakykyiset henkilöt on osallisina, mutta sitten ne, jotka ei ole niin toimintakykyisiä, ei ole. Et sen takia esimerkiksi nyt sitten vammaiset lapset, vammaiset ikääntyneet henkilöt on niitä, joita sitten jollain pitää miettiä systeemiä, millä myös heidän niin kuin näkemyksiään saataisiin mukaan silloin, kun tämä hankinta heihin liittyy. No, sitten muita asioita, mitä hankintalaki edellyttää huomioitavaksi, on esteettömyys, kohtuuhintaisuus, saatavuus ja kattavuus, eli nimenomaan tämä sote-sääntely. Palvelun toimivuus silloin, kun on erilaisia toimintarajoitteita.
nämä hankintalain nyt sit uusia näkökulmia, jotka itse asiassa aika vahvasti tuli sieltä EU-direktiivistä. EU:sta on jossain kohdassa paljon meille hyötyä nostamaan esiin asioita, joita ei ehkä itse huomattaisi. No sitten vielä asiakaskohtainen suorahankinta sote-hankinnassa. Tämmöinen pykälä on ollut aikaisemminkin. Nyt se on hankintalain 110 pykälässä. Se on ihan saman sisältöinen kuin ennenkin. Eli sote-palveluhankinnoissa noudatetaan yleensä hankintalain niitä normaaleja suorahankintasääntöjä, jotka on ihan äärimmäisen tiukat. Suorahankintaa ei yleensä lähes koskaan saa tehdä. Optioehdot on niin kuin toki selkeitä, mutta muutoin sellaista tilannetta niin on aika vaikea löytää. Jos joku kysyy, että saako tehdä suorahankinnan, niin aina yleensä joutuu vastaamaan, kun sitä vähän pöyhinyt, että no ei nyt se varmaan taaskaan onnistu. Mutta sote-sääntely on poikkeus. Eli yksittäisissä tapauksissa, jos tarjouskilpailun järjestäminen tai palveluntarjoajan vaihtaminen olisi ilmeisen kohtuutonta tai erityisen epätarkoituksenmukaista asiakkaan kannalta merkittävän hoito- tai asiakassuhteen turvaamiseksi, niin voidaan tehdä asiakaskohtainen perusteltu suorahankintapäätös. Siitä voidaan ilmoittaa sitten Hilmassa, jolloin se saadaan lainvoimaiseksi. Jos ei ilmoiteta, niin silloin se viivästyy se lainvoimaisuus. Mutta jos tehdään suorahankintailmoitus, jos se on mahdollista, jos asiakkaan henkilöllisyys ei sen ilmoituksen kautta paljastu, sitäkin täytyy miettiä ennen kuin tekee tämmöisen ilmoituksen, niin se siitä käynnistyy sitten 14 vuorokauden valitusaika. Eli tämä suorahankinnan käyttäminen täydentää hyvin toteutettua, kilpailutettua palveluvalikkoa. Se ei yleensä nimenomaan niin kuin vammaispalveluissa ja vaativissa sosiaalipalveluissa, se kilpailutettu palvelu on aina kuitenkin tietyllä tavalla jäykkä ja sitä joudutaan täydentämään sillä, että on sitten ne tilanteet, mihin se ei riitä. Eli niitä varten on sitten tämä suorahankintasääntely tarkoitettu. Silloin, kun asiakkaan lakiin perustuvat oikeudet ei toteutuisi muuten, asiakas joutuisi kohtuuttomaan tilanteeseen. Asiakkaan itsemääräämisoikeuden yli jouduttaisiin täysin kävelemään ja näin tämän tapaiset asiat. Sitten mulla on muutama. Mihin asti mulla oli nyt tätä aikaa? Ei ole. Hyvin ehitään. Jää aikaa sitten keskustella vielä. Mulla on muutamia ihan sellaisia nostoja nyt nimenomaan ehkä vammaispalveluhankintoihin, sote-palveluhankintoihin muutenkin. No, mä tietenkin vähän surullisena pannut merkille, että nyt edelleen tämän vuoden puolella niin käytössä on lähestulkoon näyttää olevan pelkästään se hankintalain mukainen avoin menettely, joka on varmaan niin kuin jäykin mahdollinen hankintatapa. Olisi hienoa, siitä päästäisiin hiljalleen irti ja mietittäisi näitä muita vaihtoehtoja. Ja tämä valinnanvarahan nyt näissä menettelyissä tarkoittaa myös sitä, että voidaan käyttää niin kuin hankintasäännökset huomioivaa esimerkiksi neuvottelumenettelyä ja muita tämmöisiä systeemejä kehitellä. No se, mikä myös on niin kuin silmiin pistävää, on sit se, että asiakkaan ja asiakkaita edustavien tahojen osallisuus ja kuuleminen niin ei läheskään aina täytä niin sanottua tehokkaan osallistumisen vaatimusta. Eli siinä on kyllä parantamisen varaa. On myös niissä osallistumisen tapojen monipuolisuudessa ja semmoisessa niin kuin ikään kuin joustavuudessa ja semmoisessa uskalluksessa kohdata ehkä asiakkaita. No samoin sitten isot puitejärjestelyt ja niissä vielä sitten hyvin lyhyet sopimuskaudet, niin ne on myöskin, voi olla, että sote-uudistuksen takia en tiedä, mutta on niin kuin hyvin yleisesti käytössä, että on 2 vuoden sopimuskausi. Valtava kilpailutus, hirveä homma tehdä se ja sitten se on 2 vuotta voimassa. Ja sitten se puitejärjestelyn valintaperuste, siis mikä tarkoittaa sitä, että miten asiakkaan palvelu valitaan, niin ne on harvoin
sillä tavalla asiakaslähtöisiä, että voisi niin kuin kuvailla niitä niin, että ne on asiakkaan näkökulmasta kirjoitettu. On hienoja poikkeuksia. Sopimuskauden päättymisen varalta sopimukseen otetut ehdot, joita just kuvasin, esimerkiksi ne puitejärjestelyn päättyminen, niin ne on tosi usein puutteellisia näissä puitejärjestelyissä. Eli sitten mä mietin, että miten ne hankintayksiköt sit toimii, kun siellä jäädään niin kuin tyhjän päälle. Miten neuvotellaan se, että mitä siellä on sitten asiakaskohtaisen palvelun taustalla. Tuskin on tarkoitus siirtää kaikki asiakkaita, ei niin kuin harvoin on enää tämmöiseen törmää. Mutta tyhjän päälle ne jää sopimusoikeudellisesti ne tilanteet, ne asiakaskohtaiset sopimukset, kun ehdot puuttuu. Jossain tarjouspyynnös luki, että aikaisemman sopimuksen piirissä olevat siirtyy tämän uuden sopimuksen piiriin siellä uudessa tarjouspyynnössä. Mutta ei se sopimusoikeudellisesti ihan selvää ole, että niin voi vaan määrätä uudessa kilpailutuksessa, vaan se peruste pitäisi olla siellä aikaisemmassa sopimuksessa, tai sitten tietysti voidaan näin sopia. Niitä kannattaa miettiä. Ja ne muutosehdot. Hirmu harvoin näkee sote-kisoissa sopimuksen muuttamista mahdollistavia ehtoja. Että hankintakäytännöt sit muilla hankinnan alueilla löytyy vaikka mitä kehittämispalveluja ja yhteistä kehittäviä kumppanuutta ja hienoja asioita, mutta näihin sote-kisoihin ne ei nyt jotenkin löydä. Siellä on ihan paljon opittavaa vaan, kun katsoo näitä muita hankintalajeja. No ihan sellaisia tärkeitä juttuja, mä vähän tuossa puhuinkin jo palvelukuvauksesta, mutta vammaispalvelujen alueen lainsäädäntö on tosi yleispiirteistä ja se on myös vanhaa. Ja se on myös osin vanhentunutta sen takia, että meillä on tullut voimaan sosiaalihuoltolaki ja YK-vammaissopimus. Eli se tarkoittaa, että niiden palvelukuvausten pitäisi olla aika hyviä, riittävän yksityiskohtaisia ja niihin tulisi tuoda ne asiat, mitä ei niin kuin sitten taas yleispiirteisestä lainsäädännöstä riittävällä tasolla löydy. Eikä myöskään pelkkä niin kuin viittaaminen johonkin lakiin, niin se ei yleensä se taso riitä. Et se niihin keskittyminen, niihin palvelukuvauksiin, niihin tavoitteisiin, minkä pitää toteutua, kun hyvä palvelu on toteutunut. Minkä pitää toteutua, että me ollaan tyytyväisiä ja miten sitä mitataan, on tärkeitä asioita. No sitten tuolla erityishuollon puolella niin on kokonaan tämä uusi itsemääräämisoikeussääntely ja siellä muun muassa esimerkiksi kunnan ja palveluntuottajan roolien kuvaaminen ennakollisten toimien suunnittelussa ja toteutuksessa olisi tosi tärkeää. Se ei mistään laista oikein kunnolla selviä, mikä on se vuorovaikutus, miten se tehdään yhdessä. Palvelusuunnittelun ja muiden järjestettävien palveluiden rooli, miten ne muokataan, miten ne suunnitellaan, missä on palvelurajat, mitä palveluntuottaja järjestää ja tuottaa, mitä ehkä sit lisäksi tarvitaan. Niiden niinku rajojen määritteleminen on tärkeää. Ja sitten muun muassa kannattaa huomioida, että ne rajoitustoimia niinku koskevien päätösten edellytykset syntyy siellä palveluntuottajan toiminnassa. Ja nyt sitten, kun niitä päätöksiä tehdään vaikka kunnassa osittain, niin kuntahan on täysin riippuvainen siitä, että se palveluntuottajan toiminta täyttää ne kehitysvammalain edellytykset. Et ne asiat kannattaa kirjata sinne sopimukseen, se vuorovaikutus ja mahdollisesti jopa sit jotain ihan sanktioita. Näitähän voidaan sanktioida, että jos ei ole asianmukaisesti ennakollisia toimia koskevaa suunnittelua toteutettu, niin tulee tämmöinen ja tämmöinen sanktio. Tai voidaan kannustaa, jos toimii hienosti ja rajoitustoimet vähenee vaikka seuraavan puolen vuoden aikana X%, niin maksetaan bonus tai annetaan parhaan palveluntuottajan palkinto. Et hankintasopimus on siinä mielessä hyvä, että sillä voi kannustaa sitten taas tekemään hyviä asioita. Eikä sen kannustimen tarvitse aina olla rahaakaan. Kyllä. Koko ajan eli sellainen vielä koko ajan jotenkin mun lamppu syttyy ihan vähän väliin tässä, kun mä mietin tätä palveluntuottajan näkökulmasta sitä, että
ainakin meillä, niin voisi sanoa puolella nuorista, ketä meillä nykyään asuu, niin se suurimmat tarpeet tuntuu olevan nimenomaan siellä niin kuin sosiaalisella puolella. Ja sen sosiaalisen tuen ja ohjauksen tarve on niin kuin se iso. Ja meillä ei ole kehitysvammaisia, vaan meillä on ihan vaikeasti liikuntavammaisia nuoria. Ja niin heillä sitä on todella paljon. Ja heidän yhdenvertaisuudesta ja tasa-arvoisuudesta, niin kuin tässä yhteiskunnassa meidän säätiö toimii sen puolesta. Niin mä vaan mietin sitä, että ei se näy sitten. Me ollaan käyty sosiaalitoimien kanssa keskustelua, kun asukkaat muuttaa meille ympäri Suomea. Niin me ollaan kuultu jopa tällaisiakin, että ei me siitä yhteisöllisyydestä makseta. Tämä on sosiaalityöntekijän kommentti. En halua syyllistää millään, ymmärrä, että hekin on kaikennäköisissä paineissa eri paikoissa, mutta niin kuin, tavallaan, että jos meille tulee asumispalveluun, maksetaan siitä, että se pääsee aamulla ylös, se saa safkat ja ehkä sille jäsataan jotain vaatetta päälle. Ja sitten kun henkilökohtainen avustaja tulee, niin ajatellaan, että ne sitten yhtäkkiä lähteekin tuonne kaikkeen tekemään, harrastaa ja tekemään kaikkia juttuja. Sitten se elämän laatu kohenee siitä niin kuin simsalabim. Niin palveluntuottajana kiinnostaa, että kun meillä nyt sattumoisin tuotetaan kaiken näköistä spesiaalia, mutta me ollaan hirveän ristiriitaisessa tilanteessa siinä, kun me sanotaan työntekijöille, että kyllä tätä kannattaa tehdä. Että ei sitä nyt periaatteessa kukaan tilaa meiltä. Eikä sitä oikein kukaan halua hirveästi maksaakaan. Eikä me sitten taas niin kuin oikeastaan palveluntuottajana uskalleta siitä hirveästi pitää meteliä, kun eihän me olla mikään erityisen tuen palvelun yksikkö. Me ollaan palveluyksikkö tai asumispalveluyksikkö, joka tuottaa palveluita ihan siis vaan tuolissa istuville ihmisille, mutta heillä nyt on niitä tarpeita. Niin tämä on vähän vaikea kuvata tätä asiaa, koska tässä ollaan sille ehkä jännä äärellä, mutta mä en tiedä, saatte sitten kiinni, että jos täällä on jollain tähän jotain kommentti, niin mä haluaisin kuulla, koska me palveluntuottajana mielellään tuotettaisiin näitä palveluja enemmänkin, jos se olisi vaan mahdollista. Joo, kiitos, hyvä kommentti. Mä oon Minna Eronen Helsingin kaupungilta. Ja kaikkihan on kiinni siitä asumisen suunnitelmasta, eli jos, kun se asiakas muuttaa teidän yksikköön, niin tehdään suunnitelma siitä, että mitä palvelua hän haluaa, mitkä ne hänen toiveet on, mitkä on hänen tarpeet. Siinä tehdään asumisen suunnitelma ja siinä asetetaan yhdessä asiakkaan kanssa tavoitteet, mihin edetään. Ja sitten tavallaan niin kun sitähän seurataan sitten näissä päivittäiskirjauksissa, että se on toteutunut. Ja sehän voi olla sosiaalista tukea, mitä hän tarvitsee sen fyysisen avun lisäksi. Mutta se on kirjattu siihen suunnitelmaan ja se on sillä tavalla tehty, että siinä on se kunnan sosiaalityöntekijä mukana. Eli kaikki on kiinni siitä suunnitelmasta. Hyvin tehty suunnitelma on kaiken A ja O. Eli siinä on sitten ne tavoitteet ja muut. Toinen kommentti vielä tuolta takarivistä. No niin, mä haluan olla taas äänessä. Mä pidin tätä erittäin tärkeänä tätä kommenttia tosiaan niin kuin palveluntarjoajan näkökulmasta, koska mä oon näissä töissä, mitä mä oon nyt sosiaalipuolella tehnyt vammaispalvelussa, niin on ollut useita kertoja mukana erilaisissa sovittelutilanteissa sovittelijana silloin, kun on ollut niin, että asumispalveluyksiköllä, nuorella, vanhemmilla ja sitten kunnan edustajalla erilainen käsitys siitä, että mitä tässä nyt on niin kuin tähän sisältyy sitten siihen sopimukseen, mitä on tehty. Ja monesti ne ongelmat on tullut siitä, että esimerkiksi vanhemmat olettaa, että siellä yksikössä todella osoitetaan välittämistä ja kuulemista ja kiinnostusta ja aidosti vietetään aikaa sen nuoren kanssa. Ja sitten kunta on ostanut jonkun tietyn minuuttimäärän tukea, sitten on tämä henkilökohtainen apu, sitten on mahdollisesti koulu tai muu sellainen. Ja silloin mun mielestä se on erittäin, siis mä en nyt puhu niinku asiakkaan näkökulmasta, vaan että se on niinku erittäin tärkeä kilpailu niinku valtti mun mielestä palvelutuottajalle. Että se on oikeasti niin kuin haluaa viettää aikaa niiden asukkaiden kanssa ja on aidosti kiinnostunut, koska sehän kyllä näkyy sitten niin kuin asiakaspalautteissa todennäköisesti ja tosiaan niin kuin siinä, että miten asiakkaat sitten suosittelee myös sitä samaa palvelutuottajaa niin kuin muille. Et mun mielestä siitä kannattaa ilman muuta niin kuin pitää kovaa meteliä, että me todella välitetään ja ollaan kiinnostuneita. Nyt minun on pakko sanoa, että meillähän on nyt vammaislainsäädännön uudistuksessa on tulossa semmoinen kuin valmennus ja tuki.
ainakin palautteen mukaan, niin se varmaan jää sinne. Ja senhän on tarkoitettu nyt semmoiseksi nivelvaiheeksi, että mä tiedän myöskin henkilöt, jotka ei halua, että se avustaja tai kukaan siellä käy hengailemassa kovin ja puuttuu siihen elämään. Sitten kun mä luulen, että kun teiltäkin lähtee nämä tyypit ja osaat niin kuin liikenteeseen, niin sitten niillä on ne omat ihmiset. Mutta itsekin palvotelua pyörittäneen, niin se vähän valmennus ja tuki on semmoinen esimerkiksi, että opettelee niitä haasteita. Ja sitten kun se tulee Helsinkiin yksin, että oppii liikkumaan. Eli me ollaan sitten paljon mietitty, että se olisi semmoinen palvelukokonaisuus, jota voisi ostaa. Että se ei jää vaan sinne, että annetaan tukea ja kaunista hymyillään tavatessa. Että se olisi oikeasti niin kuin mietitty, ja ihminen itse sitoutuisi siihen, että okei, että mitä mä haluan. Kuinka paljon mä haluan, että me puututaan? Koska mulla on tullut myöskin asiakkaita, jotka sanoo, että haluaisi tulla elämään itsekseen. Että haluat kukaan puuttuu heidän elämäänsä. Mutta että nämä on niin kuin aika selkeä. Nämä pitää niin kuin sopia, niin kuin sanottiin. Että, nyt mä ymmärrän, että pitää sopia tuolla jo. Niin, pitää. Että voidaanko ostaa se pala 20 minuuttia päivässä välittämistä. Jos halutaan, niin palveluntuottaja. Tämä oli nyt. Niin. Tiinkin, nyt tämä pitää leikata sit pois, tämä kommentti. Joo, mulla tulee paljon ajatuksia. Kiitos, tosi hyviä kommentteja. Haluatko jatkaa? Jatka vaan. Juha Lappalainen Suomen CP-liitosta. Ja semmoisia tilanteita saattaa tulla toisinaan, että se asumisyksikön henkilökunta tai päivätoiminta, niin ne hoitaa asiakkaiden asioita, joita pitäisi jonkun muun hoitaa. Ja ne hoitaa niitä sen takia, koska se asiakas tarvii apua. Toki palveluntuottaja aina joustaakin, mutta sitten se kysymys siitä, että kuinka pitkälle niin kun aina voidaan joustaa ja miten usein. Ja jossakin vaiheessa sen viranomaisen pitäisi myöskin ottaa siihen asiaan kantaa ja ratkaista. Ja sitten kun ei näin tapahdu, niin tämä aiheuttaa ehkä jonkinlaista tämmöistä ahdistusta ja epämääräisyyttä ja muuten. Eli nämä rajat pitäisi. Ja mä oon niinku sanonutkin, että asumisyksiköt, päivätoiminta, niin se tässä aika hyvin tietoa myöskin, että miten muut palvelut toimivat. Ja jos ne toimii hyvin, niin silloin ehkä näitä ongelmia ei niin tule, mutta jos ne ei toimi, niin ne näkyy sitten siellä asumisyksikössä. Että tämä on niinku yksi asia, mitä kannattaa myöskin sitten tarkkailla, että me ei haluta mennä sinne viranomaisen puolelle, eikä meillä ole oikeuttakaan mennä sinne, mutta toki aina autetaan siinä, mutta nämä on aina vähän semmoisia häilyviä rajoja. Joo, tuossa tuli niin monta kommenttia, että mä yritän niinku muistaa, mitä kaikkea mä ajattelin, kun mä kuuntelin teitä. No ensimmäinen on se, niinku se hirmu tärkeä ajatus siitä, että palveluntuottaja maine kasvaa, kun tuotetaan niin sanotusti esimerkiksi semmoista välittämispalvelua. Se on juuri näin, mutta ikävä kyllä sitä, jos ei sitä arvosteta ja hinnoitella ja noteerata kilpailutuksessa, niin se palveluntuottaja ei tule valituksi, koska hänen hintansa on todennäköisesti korkeampi kuin sillä, joka ei välitä. Eli jos se välittäminen halutaan tänään ja vielä huomennakin, niin se täytyy kirjoittaa sinne tarjouspyyntöön. Sitä pitää arvostaa tavalla tai toisella niin, että se palveluntuottaja voi jatkaa sitä välittämistä. Sitten toinen, mikä mulle tuli mieleen, ohjaus ja tuki, valmennus ja tuki palvelusta, niin sitten on myös niinku huomattava se, mistä me taidettiin jo keskustellakin, että sitten näillä vammaisilla nuorilla on oikeus myös niihin sosiaalihuoltolain mukaisiin palveluihin, jotka on siis tänä päivänä olemassa. Eli siellä tulee esimerkiksi tukihenkilötoiminta tai perhetyö erityisen tuen tarpeessa olevalle nuorelle, niin ne voisi tulla kyseeseen silloin, kun on niinku sosiaalisen selviytymisen alueella, elämän kasassa pitämisen alueella probleemoja. Ja ne voi jopa muodostua subjektiivisiksi oikeuksiksi tietyissä tapauksissa, varsinkin tämmöiselle erityisen tuen tarpeessa olevalle nuorelle. Et ne on niinku tärkeitä huolehtia siitä, että nämä nuoret saa ne palvelut, ne peruspalvelut, joita heille kuuluu siitä vammaisuudesta huolimatta. Tai ei niinku suoraan nyt liity hankintoihin, mutta kuitenkin liittyy nyt tähän, mitä me keskusteltiin. Sitten me puhuttiin tästä niin kuin ikään kuin palveluntuottajan ja sosiaalihuollon rajasta, eikö niin? Siitä, että mikä on se oma työntekijän rooli ja mikä on palveluntuottajan rooli tukemassa. Ja siinä varmasti on nyt korjaamisen varaa. Mulla on itselläkin sellainen näppituntuma, että palveluissa, nimenomaan niin kuin tämmöisissä kokonaisvaltaisissa palveluissa olevat asiakkaat saattaa olla niin kuin liikaa sen palveluntuottajan varassa.
että se oma työntekijän rooli ei ehkä ole sellainen kuin miksi sen lainsäätäjä on tarkoittanut, ja se varmasti johtuu näistä resursointikysymyksistä, mutta myös ehkä vähän myös sellaisesta niin kuin, että ajattelutavan muutoksesta, mitä tarvitaan. Tämmöiset mulle tuli mieleen, haluatko joku jatkaa keskustelua tai kommentoida? Tämä on tosi hyödyllistä. Joo, mutta mennään eteenpäin. Tässä oli nyt tämä, tätä me katsottiinkin. No sitten oli pakko ottaa parhaat palat ministeri Lindströmin kirjeestä, kun se tuli niin sopivasti nyt ministeri on ollut aika niukka näissä hankintalakiin liittyvissä tämmöisissä soveltamisohjeissaan. Esimerkiksi STM:stähän on tullut lainsäädäntöön liittyvää soveltumisohjausta paljonkin, mutta hankintalakiin liittyen meillä ei ole sitä. Meillä on toki paljon markkinaoikeuden käytäntöä, mutta näiden niin kuin, ei ihan kaikista asioista, ja sen takia tämä oli mun mielestä hirvittävän tervetullut tämä kirje. Ja siinä muistutetaan esimerkiksi siitä, että hankintalaki ei vaadi ollenkaan kilpailuttamaan vammaispalveluhankintoja, vaan voidaan järjestää myös palvelusetelillä, mikä on itse asiassa oikein hyvä vaihtoehto. Yhden kunnan edustaja sanoi mulle yhdessä tilaisuudessa, että sitten hän asiakas jää ihan turvattomaksi, että kun ei ole sopimussuhdetta kunnan ja palveluntuottajan välillä, vaan asiakkaan ja palveluntuottajan välillä. No onhan se näin, mutta kyllä kunnalla on valvontavelvollisuus ja velvollisuus varmistaa tälläkin järjestämistavalla järjestettyjen palveluiden niin kuin asianmukaisuus ja se, että se ne vastaa sitä kunnan itse toteuttamaa muuta tasoa. Eli kyllä niin kuin hyvä vaihtoehto moniin palveluihin on myös palveluseteli. Ja tosiaan niin kuin käytiin tässä Päivi sanoit hyvin, että se toimittajarekisterityyppinen, niin sitten sieltä löytyy vähän sitä kombinaatiota, ehkä molempien hyviä puolia. Että nyt on mielenkiintoista tutkia, että minkälaisia muunlaisia variaatioita löytyy. Palvelusetelituottajat voi myös kilpailuttaa jollain, panna ikään kuin siihen enemmän tämmöisiä kriteerejä kuin pelkästään sillä toimittajarekisterillä. Ja sinne toimittajarekisterin valintaankin voidaan laittaa monenlaisia vähimmäisvaatimuksia, jotka sitä tasoa sitten määrittää, pitää riittävän. Ministeri muistutti, että kunta voi kilpailuttaa valikoiman palveluita, joista asiakas valitsee. Muistutti siitä, että hankintasopimus voidaan tehdä toistaiseksi voimassa olevana ja kunkin henkilön hoivakoti kilpailuttaa vain kerran. Ja vielä muistutti siitä, että hankittaessa ihmisten elämänmittaisia palveluita kenenkään ei tarvitsisi vaihtaa kotiaan uuden kilpailutuksen myötä. Eli nämä on kaikki luettavissa, nämä on tämmöisiä toivottavasti aika tarkkoja leikkauksia sieltä, mutta ne on luettavissa tuot linkin takaa se koko kirje. Se oli oikein hyvä. No. Puitesopimuksista vielä, niin nimenomaan niin kuin vammaispalveluissa, jotka on tämmöisiä vaativia palveluita, niin myöskin sen 4 vuoden määräaika voidaan mahdollisesti ylittää. Eli hankintalakihan lähtee siitä, että erityisestä syystä voidaan solmia puitesopimuskin pidemmäksi. Sille ei ehkä ole tarvettakaan, mutta jos halutaan, niin oikeuskäytännössä on yksittäisessä tapauksessa hyväksytty jopa 9 vuoden pituinen puitejärjestely. Siinä oli vanhusten kautta vammaisten tehostetusta palveluasumisesta kyse, ja piti myös olla, edellytettiin niin kuin toimitilainvestointia, että se on ollut sekä se palvelun vaativuus että sitten luonne, että sitten nämä investoinnit on ollut siinä taustalla. Siitä ei voi nyt vetää sellaista johtopäätöstä, että se olisi aina mahdollista, mutta joka tapauksessa voidaan niin kuin ylittää. Ja sitten tuosta puitesopimuksen valintaperusteesta olikin jo puhetta. No sitten mä olisin ihan muutaman sanan halunnut vielä sanoa näistä tästä laadusta, vähimmäisvaatimuksista ja vertailtavista vaatimuksista. Mä haluaisin kun lopullisesti päästä irti siitä ajatuksesta, että hankinnassa laatu on huonoa, jos laadun vertailuperusteita ei ole asetettu. Se ei ole nyt näin yksinkertaista. Siinä on tiettyä
perää, mutta se laadun, hinnan ja laadun painoarvo, esimerkiksi onko se hinnan painoarvo 30% vai 90% vai 70%, niin se ei ratkaise sitä laatua. Miksi ihmeessä? Siksi, että siellä tarjouspyynnössä on kahdenlaisia, pelkistetysti kahdenlaisia vaatimuksia. Siellä on vähimmäisvaatimuksia ja vertailtavia vaatimuksia. Ja nämä vähimmäisvaatimukset on pakollisia vaatimuksia, jotka jokaisen täytyy täyttää. Ja ne muodostaa sen minimitason, johon me ollaan tyytyväisiä, kun se, johon me vähimmillään tyydytään siinä hankinnan kohteessa, siinä palvelussa. Jos ne on liian matalia, saadaan huonoa, todennäköisesti huonoa laatua. Jos ne on liian korkeita, niin ehkä ei saada yhtään tarjousta, koska kukaan ei pysty tekemään tarjouspyynnön mukaista tarjousta. Eli niiden taso on hirmu tärkeä asia. Niillä itse asiassa nämä vähimmäisvaatimukset on tosiasiassa ne, mitkä ratkaisee sen laadun. Ei ne vertailtavat vaatimukset. No ne vertailtavat vaatimukset on tosi hyvä juttu. Niillä voidaan sitä lisäarvoa saada ja nimenomaan tämmöisissä ihmisille järjestettävissä palveluissa tuoda sitä lisäarvoa niille asiakkaille. Niiden kautta saadaan vähimmäisvaatimukset ylittävää lisälaatua. Se, kuinka paljon ylittävää, ratkeaa sitten vasta, kun me saadaan ne tarjoukset ja nähdään, että mitä ne tarjoaa. Tarjosko ne vaan vähän lisälaatua vai paljon lisälaatua. Me pisteytetään sitä sitten sen mukaan, miten me ollaan tarjouspyynnössä määritetty. No samaa vaatimusta ei saa käyttää sekä vähimmäisvaatimuksena että vertailtavana vaatimuksena, mutta saa tehdä niin, että on tietty taso samasta vaatimuksesta vähimmäisvaatimuksena ja sitten rakennetaan sinne päälle sellainen lisäpala, mikä olisi kiva saada. Jos ne vertailtavat vaatimukset on tosi matalia, niin silloin oikeasti hinta ratkaisee, koska kaikki täyttää ne. Silloin niistä ei ole niinku iloa, eli niidenkin taso pitäisi asettaa sopivaksi, että ne on vähän niinku riittävän hankalia, että niissä on vähän haastetta. Kaikki ei vaan ruksaa sinne, että juu täyttyy 3 pistettä. Jos asetetaan vertailtavia vaatimuksia, kaikki pitää käyttää, eikä uusia saa asettaa tarjousmenettelyn aikana. Ja tämä tuntuu ehkä itsestäänselvältä, mutta ei ole. Näiden vertailuperusteiden kanssa voi käydä niin, että sit tarjousvaiheessa tai vertailuvaiheessa huomataan, että ne oli ihan hölmöjä ja johtaa outoihin lopputuloksiin. Ei voi todeta, että jätetään tämä pois, että ratkaistaankin noiden 2 muun perusteen perusteella. Sillä tarkkana pitää olla, kun niitä tarjouspyyntöä rakentaa. Tässä on vielä kuva. Vähimmäisvaatimukset on noin oranssit palikat ja voi olla niin kuin matalaa laatua ja korkeata laatua pelkillä vähimmäisvaatimuksilla. Tuossa keskimmäinen palikka kuvaa sellaista kisaa, missä on saatu ehkä mahdollisesti korkein laatu pelkillä vähimmäisvaatimuksilla. Tuossa viimeisessä kuvassa, toimiikohan tämä, on matalat vähimmäisvaatimukset, niin vaikka koko lisälaatu saataisiin toteutumaan, niin silti olisi nyt sitten olisi päästy vasta samalle tasolle kuin täällä, missä oli melko korkeat vähimmäisvaatimukset. Täällä oli parhaat mahdollisuudet saada korkein laatu, jos nämä kaikki toteutuu. Sitähän me ei tiedetä. Eli laadun vertailuperusteille nimenomaan on leimallista se, että ne voi toteutua vähän tai ne voi toteutua paljon, riippuen siitä, mitä ne tarjoajat tarjoaa. Laatutekijöistä yleensä. Näissä palveluissa määritteleminen yhdessä asiakaskunnan kanssa on läheisten kanssa tarvittaessa. Mitä se laatu on siellä arjessa? Miten se näkyy henkilön itsensä arjessa, läheisten arjessa? Miten sitä voitaisiin niin paketoida, että sitä voitaisiin vähän mitata? Voidaanko? Ne olisi tosi tärkeitä asioita, kun niitä pohditaan. Mitkä on ne pienet konkreettiset asiat, mitä kannattaisi arvostaa? No se tarpeenmukainen palvelu. Palvelusuunnitelman iso merkitys siellä palvelun toteuttamisen pohjalla, se on tullutkin täällä, sen pohtiminen. Kun tehdään tarjouspyyntöä, mikä on se asiakkaan oma kokemus siitä tarpeesta ja sen niin kuin toteutumisesta, entäs läheisten, oma työntekijöiden. Tämä tieto, se on sellaista tietoa, mitä voidaan hyödyntää, kun tarjouspyyntöä laaditaan.
No sitten itsemääräämisoikeus. Se on niin aineeton semmoinen herkkyyttä vaativa asia, että se on yksi vaikeimpia asioita kuvattavaksi johonkin tarjouspyyntöön tai sopimukseen. Mitä me oikeasti tarkoitetaan itsemääräämisoikeudella? Miten se palveluntuottajan tulisi sitä toteuttaa? Voidaanko esimerkiksi lähestyä sitä niin, että on joitain konkreettisia valinnanmahdollisuuksia arjessa, jota kuvataan sinne ainakin vähimmäislaatuna? Semmoisessa tavassa on se ongelma, että se helposti sitten se itsemääräämisoikeus toteutuu juuri niissä, mutta ei sitten muissa. Nämä on hyvin haastavia. Enkä tässä nyt niinku ratkaisuja itse asiassa näihin asioihin tarjoakaan. No sitten yksi semmoinen tärkeä tarjouspyynnöissä kuvattava laatutekijä voisi olla omaisten ja läheisten rooli ja osallistuminen silloin, kun palvelu on sellainen, että se on tarpeen. Se on monta kertaa aika, voi olla myös ongelmallinen, ongelmien lähde, eli joko esimerkiksi palveluntuottaja ei riittävästi mahdollista tai jotain muita ongelmia tulee, että sen niin kuin kuvaaminen, mikä on se tavoitetila, miten sen tulisi sujua, miten, mikä on riittävä taso, minkä ainakin pitäisi toteutua, olisi ihan hyvä asia. Nyt on Susanna 3 minuuttia jäljellä, jos sit keskustellaan vielä vähän. Tämä just loppuukin. Sopivasti seuraavaan diaan. No, asiakastyöntekijäraati voisi olla nimenomaan näissä ihmisten palveluissa hyvä pohdittava. Eli meillä olisi sellainen raati, jota käytettäisiin palveluntuottajan valinnassa, ja sitä voitaisiin käyttää palautteen antajana ja kehittämässä palvelusopimuskauden aikana. Esimerkiksi voisi olla niin, että me vaikka valitaan palveluntuottajaa tähän palvelutaloon X, ja siellä on ihmisiä, jotka asuu siellä ja syystä tai toisesta joudutaan vaihtamaan palveluntuottajaa. Muistakaa nyt sitten, että siellä voisi olla se toistaiseksi voimassa oleva sopimus, että sitä ei tarvitse vaihtaa 4 vuoden välein. Se on ihan niin kuin semmoinen ensimmäinen juttu. Mutta sitten kun se yhtenä päivänä kuitenkin ehkä pitää kilpailuttaa uudestaan tai se ei toimi hyvin, niin varsinkin semmoisessa tämmöisessä tilanteessa olisi aika luontevaa ajatella, että siellä olisi niistä asiakkaista ja työntekijöistä ja läheisistä koostuva raati, joka olisi yksi vertailuperuste esimerkiksi kuvattuna niin, että arvioidaan tiettyjä asioita ja sitten ne pisteytetään ja se raati saa vaikuttaa siihen, että minkälainen palveluntuottaja sinne valitaan. No sitten voisi olla kiinnostavaa kokeilla tämmöisessä justiin semmoista rajoitettua menettelyä muistuttavaa 2-vaiheista menettelyä, jossa ensin soveltuvuusvaatimusten perusteella, kun sinne tulee 50 tarjousta tai vaikka 15, niin asiakasraati ei voi käsitellä niitä kaikkia. Niin tämmöinen kannattaisi tehdä niin, että valitaan esimerkiksi ensin soveltuvuusvaatimusten perusteella 3, ja ne se asiakasraati jaksaa tavata, ja ne on ne 3 parasta. Ja sieltä sitten valitaan. Samoin tämmöisessä kisassa mun mielestä hinta voisi olla esimerkiksi kiinteä, varsinkin jos hintatasosta on semmoinen kohtuullinen käsitys. Niin silloin se kisa ratkeisi sitten lopulta tosiaankin sen laadun perusteelle. Että se asiakasraati ja ne muut mahdolliset vertailuperusteet olisi ne, mitkä ratkaisisi. Ja me olisi katsottu jo etukäteen, että tämän verran me tästä maksetaan, että katsotaan mitä sillä saadaan. Mutta sitten en laittaisi tällaiseen hinnan pelkkää ylärajaa, eli en mahdollistaisi sitä, että tarjoajat voi tarjota myös halvemman hinnan, koska silloin yhdistettynä näihin laatuperusteisiin, niin se mahdollistaa 2 asiaa. Se mahdollistaa niin kuin semmoista saalistushinnoittelutyyppistä hyvin alhaisella hinnalla tarjoamista, ja se mahdollistaa laatukuplaa, jolla mä tarkoitan sitä, että tarjoaja tarjoaa laatua, jota ei ole aikomustakaan toteuttaa. Ikävä kyllä sellainenkin ilmiö on olemassa ja se perustuu siihen, että niin kuin hankintojen toteutumisen valvonta ei ole aina riittävää. No sitten asiakkaat voi olla palautteen antajana kehittämässä palvelusopimusaikana, samoin omatyöntekijät, läheiset. Ja sitä voidaan käyttää sanktioiden ja bonusten perusteena. Tässä oli julkisista hankinnoista tänään. Paljon kiitoksia, Susanna. Onko tässä kohtaa nyt Susannalle erityisesti vielä kommentteja ennen kuin sitten joo, takarivistä mennä.
Joo, kiitoksia Susannalle erinomaisesta ja innostavasta puheenvuorosta. Mä olen tosi innoissani. Ja me tosiaan Helsingissä nyt tällä hetkellä valmistellaan asumispalvelun ja päiväaikaisen toiminnan hankintoja. Ja siihen liittyen on yritetty nyt kovasti kuulla omaisia asiakkaita ja palveluntuottajia ja yhdessä pohtia niitä laatuvaatimuksia. Mikä on haaste, on se vertailuperusteiden löytäminen. Et se on todella haastavaa ja paljon on tullut sitä palautetta sekä tuottajilta että omaisilta, että just tämä hintalaatu, tämä niinku pisteytys. Et kun mä itse näen, että sen laadun pitää olla tosi korkea, että se pitää olla korkea siellä niinku palveluntuottajilla ja sitten meidän omassa toiminnassa samalla tasolla ja korkea laatu. Että mä en sitä laatua niinku lähtisi hinnoittelemaan tai pisteyttämään, vaan sen pitää olla korkea. Mutta sitten kuitenkin, että halutaan sitä, että löytyy niitä laadullisia vertailuperusteita, niin tässä nyt haluaisin kuulla, että jos jollakulla on hyviä ideoita, niin otetaan vastaan. Saanko kysyä, että mitä teidän asiakastaholta on tullut, että mitä he arvostaisivat elämässä, saisiko niistä jotenkin muokattua, se olisi silloin semmoista autenttista? No oikeastaan ne asiat, mitä asiakkaat on tuonut esille, niin mun mielestä niiden pitää kuulua siihen perussettiin, siihen peruspalveluun, eli joku tämmöinen ihan niin kuin ulkoilut esimerkiksi, että on tullut tällaista palautetta, että pääsee ulos, jos on henkilökohtainen avustaja, niin ei se voi olla niin. Että kyllähän sen pitää kuulua siihen asumisen arkeen, myös sen ulkoilun. Tai sitten just joku tämmöinen vuorovaikutus- ja kommunikaatio-osaaminen, että kyllä sen pitää olla siinä peruspalvelussa. Ja meillä on hirveän hyviä tuottajia. Mutta niinku, nämä on niinku sellaisia oikeastaan, mitä asiakkailta on tullut, niin ne on niitä, mitkä pitää kuulua siihen perus. Et sitten taas jotkut tällaiset makuasiat, että luonto on lähellä tai palvelut lähellä. No palvelujen lähellä olo tai julkisen liikenteen lähellä olo voisi ehkä olla sitten, en tiedä. Oliko Susanna sulla tähän jotain kommenttia vielä tai jollain sitten? Oliko Tiina? Käsi pystyssä, joo. Tiina Lappalainen jälleen. Kiitos oikein ihanasta, hyvästä luennosta. Tosi hyvä, että se on siellä vammaispalvelun käsikirjassa sitten kaikilla kuntien hankkijoilla tiedossa. Mutta tietenkin, että kun mennään vaan suoraan näihin hankintoihin, niin se orjallinen ajattelu, että se AR-hankinta on vaan se ainoa ja se pitää hallita. Mutta just, että mitkä on nämä vaihtoehtoiset muut järjestämistavat, niin nekin pitäisi olla hallussa. Ja nyt nähdään, että mitä tässä valinnanvapaudessa käy. Mutta siinä oli tosi hyvä, mielenkiintoinen tässä valinnanvapausesityksessä. Puhuttiin tästä taloudellisesta toiminnasta. Mikä on taloudellista toimintaa? Puhuttiin terveyspalveluista ja sosiaaliturvajärjestelmistä, jotka ovat jo solidaarisuuteen perustuvia, yhteisvastuullisuuteen perustuvia järjestelmiä, ja niissä EU-ratkaisuissa ei edes puhuta mistään sosiaalipalveluista, saatikka vammaispalveluista, jotka erityisesti perustuvat yhteiskunnan solidaarisuuteen ja yhteisvastuullisuuteen lähtökohdallisesti. Nämä on hoidettava, että miten nämä on näitä taloudellisia palveluja, jossa siellä lueteltiin, että nämä perusteet, jotka viittaavat, että ei ole edes kysymyksessä taloudellisesta palvelusta, niin miksi mennään aina tähän kilpailutukseen, joka näihin palveluihin ei sovellu? Mä kommentoin. Minna, mitä Noisa sanoit, niin mä oon samaa mieltä, että noi on vähimmäisvaatimusta asioita ihan ehdottomasti. Eli että ihminen pääsee ulos ja voidaan määritellä sille jotain semmoista tasoakin, jolloin se sitten toteutuu, että siihen jotain mitattavia asioita, että voidaan ikään kuin päästä kiinni siitä, jos ei toteudu, tai kommunikaatio ihan perusasia. Voi miettiä sulle vertailuperusteita, mutta kestää vähän aikaa. Mutta sitten nyt sä puhut siitä, että kuuluuko vammaispalvelu ollenkaan hankintalain soveltamisalaan, niin mä nyt tässä tilaisuudessa pidättäydyn ottamasta kantaa siihen. Mutta se on tosi mielenkiintoinen kysymys ja nämä vaihtoehtoiset
järjestämistavat on ihan tärkeitä. Vähän tuossa viittasin siihen palveluseteliin. Se nyt on ainakin meille joka tapauksessa tälläkin hetkellä mahdollinen. Sen verran haluaisin tuohon sanoa, että kun meillä on nuoria opiskelijoita, meidän asukkaat, sitten voi olla iäkkäämpiä. Ja aina vähän niin kuin sen kohderyhmän mukaan mä mietin, että miten se, että sekin on sellainen haaste siinä, että palveluja voidaan tuottaa niin eri ja yksilöllinen avuntarve on aina niin erilainen. Että sitten tavallaan jos miettii sitä, että jos sä olisit jossain yksikössä itse siirtäisi sut sinne työntekijäksi, niin tai vaikka sen palvelun tuottajaksi, niin jotenkin miettisi, että silloin pitäisi varmaan lähteä siitä, että pitäisi saada sieltä selville, just kun sä puhut siitä vuorovaikutuksesta, että sitten pitäisi jotenkin saada selville sieltä, että mitä ne ihmiset ajattelee, mitä niiden elämään kuuluu. Mutta jos me lähdetään siitä liikenteeseen, että mä oon asumispalvelun tuottaja, niin eihän ihmiset edes osaa herranjestä edes kuvitella, että ne vois kertoa mulle yhtään mistään mitään. Jos mä vaan niin kuin lähtökohtaisesti tuotan vaan asumispalvelun, niin silloinhan ne. Ja me suomalaiset ollaan vielä semmoista tsemppikansaa, että mehän kyllä pärjätään niin kuin oikeasti vaikka niin kuin leivällä ja vedellä, jos tarve tulee. Ja erityisesti silloin, kun apu pitäisi pyytää, niin harva pyytää. Et mietin vaan, että et se linkki sinne, niin se olisi avainasemassa siinä, että saisit sieltä sitä tietoa. Joo, minun on pakko kommentoida tuohon. Eli kaikkihan lähtee just siitä hyvästä suunnitelmasta ja siitä, että mitä on sovittu, mitä se asiakas itse haluaa. Kaikki ei halua edes ulkoilla. Että se, niin kuin, nämä on niin, että jotenkin ne yksilölliset tarpeet ja toiveet, että ne kohtaa sitten sen palvelun, niin sittenhän se lähtee siitä. Ja sitten just se, että sitä seurataan. Ja jotenkin mä itse olen paljon miettinyt nyt tässä, kun valmistellaan noita hankintoja, just sitä, että millä tavalla me seurataan sitten sen niin kuin laadun toteutumista. Ja niin kuin olen miettinyt, että se on pakko varmaan yhä enemmän mennä sinne yksilötasolle. Että katsotaan ne suunnitelmat ja katsotaan sitten ne kirjaukset. Ja että se niin kuin, että jotenkin enemmän varmaan tarvii mennä sinne yksilön tasolle laadun seurannassa. Mun laadun seurannan lisäksi. Se on hyvä idea. Kiitos näistä, Päivi. Pyysit kommenttia. Joo, sanoin kaksi asiaa. 2003 julkaistiin vammaisten ihmisten asumispalvelujen laatusuositus. Jouduin yhtä asiaa tsekkaamaan sieltä nyt taas. Ja kyllä sitä kannattaa lukasta. Siellä on laatukriteereitä, yksilöllisyys. Ja palvelun ei pitäisi antaa kenellekään. Se lukee sillä, että palvelun on niin kuin negatiivista erityisyyden kokemista. Eli palvelun ei pidä antaa kenellekään negatiivista erityisyyden kokemista. Ja asumispalveluissa välillä tulee semmoisia, että sä oot vain yksi suihkutettava siellä listalla. Ja sitten mä sanoin, että komppaisin tätä kysymystä, asiakkaalta tehtyä kysymyksiä, sit niissä pitäisi olla aika tarkka, että pitääkö olla iloinen, että pääsee vessaan. Nyt tietysti ehkä teistä tällä hetkellä tuntuisi siltä, että voisi olla iloinen. Ja mikä lisää tyytyväisyyttä, että onko sellaisia asioita, mitkä pitäisi olla itsestään selviä, mitä pitäisi toteutua. Ja mikä on semmoinen lisäarvo, ja siitä on olemassa aika hyviäkin luentoja, että täytyy vähän miettiä, että pitäisikö meidän pitää siitäkin jossakin vaiheessa. Että nämä on isoja kysymyksiä, ja asiakkaat kannattaa kysyä, että kun Britta on täällä, Britta Schulman on meidän RAI-raista ollut, ja me ollaan yhdessä vaiheessa katsottu kehitysvammaisten pilottiaineistosta, niin siellä oli muistaakseni henkilöitä, jotka ei koskaan päässyt ulos omista asumisyksiköistään. Eikä heitä koskaan ole jo kommunikoitukaan, niin me mietittiin vain, että se oli aika surullista katsottavaa. Mutta mä sain tämmöisen inspiraation. Mutta tulepa vaan, Päivi, tänne lähemmäs. Nyt on loppu keskustelun aika ja Riittakin vaikka vielä. Riitta, tulet. Nämä johtamisen opintopiirin ihmiset sanoitte. Vai haluatko Susanna jotain vielä kommentoida lopuksi näistä keskusteluista? Kiitos kaikille aktiivisesta osallistumisesta, mutta tosiaan aamulla taisit Päivi sanoa, tai ainakin tätä päivää suunniteltaessa sanottiin moneen kertaan, todettiin, että toivottavasti tulee semmoinen päivä, mistä ihmisillä saavat jotain evästä mukaan niin kuin käytännön työhönsä johtamiseen, ja me Vamossa työskentelevät taas niihin kehittämis- ja tutkimusyhteiskehittämisen ja tutkimisen kuvioihin, missä me pyöritään. Itse voin ainakin todeta, että näin on tapahtunut ja taisi Päivi ainakin tauolla sanoa ja nyt tuli vielä lisää tätä hankinta-asiaa tässä iltapäivän aikana, niin nyt sitten Päiville ja Riitalle semmoinen loppukysymys, että miten tästä eteenpäin, niin kuin luki ohjelmassakin, että mitä seuraavaksi johtamisen opintopiirissä käsitellään tai jotain muuta, mitä haluatte sanoa, mitä viette tästä päivästä omiin toimintoihinne
mukaan. Eihän mä kysyisin, että saiks kukaan muu kuin minä ja Stina jotakin. Eli sieltä takaa tuossa oli ihana, joo hyvä. Ihan näytätte tyytyväisiltä ja ainakin istutte vielä täällä. Tätä olisi sanonut paljon. Mutta Riitta, mitä susta tuntuu? No itse asiassa ihan todella paljon jäi tästä päivästä käteen ja minä ajattelen, että eikä vähiten nyt tästä Susannan osuudesta, että siinä tuli paljon niin kuin hyvää asiaa ja paljon pohtimisen ituja varmaan meidän jokaisen päähän ja sitten ehkä aamupäivästä se, mikä on ollut mielenkiinnon kohde aikaisemminkin ja edelleenkin nyt vaan vielä suuremmassa määrin, niin on varmaan tämä tiedolla johtamisen kuvio, että miten niin kuin se kaikki tieto, mitä kasataan ja minkälaisia välineitä on käytössä, että miten se niin kuin parhaiten saadaan sen kehittämisen ja johtamisen tueksi. Ja ehkä se, mikä niin kuin ajattelin, että aamulla vaikka me puhuttiin niin kuin siitä tiedon keräämisestä ja niistä välineistä, niin silti annoin itseni ymmärtää, että jokaisella puhujalla varmaan loppupeleissä oli siellä niin kuin ykkösasiana se, että mitä se tuottaa, mitä asiakasarvoa ne tuottaa ne jutut ja miten myös niin kuin kanavoituu se kaikki sinne. Ja se vielä siitä jatkan sen verran välineistä, että miten myös saadaan niin kuin tavallaan helpottamaan ne sitä arkityötä siten, jotta sitä aikaa niin kuin sille asiakkaalle ja hänen kohtaamiseen jää enemmän. Joo, kiitos. Ja erityisesti mulle tuli tuo 3000, mitä teillä oli niitä kirjaamisia siinä itsemääräämisen tukemiseksi, tai mitä minä olinkaan nyt sitten. Ja mä nyt sanon pari asiaa semmoista, miten tässä jatkossa, niin me ollaan Sanan kanssa tekemässä yhdessä, Marika on mukana myös ja tietysti meidän koko tiimi, niin valaslainsäädäntöä sillä tavalla. Ja me ollaan nyt sovittu tammikuussa, tehän on ihan tukea STM-työtä, niin me tehdään just silloin hypätään, kun tarvitaan johonkin suuntaan jotakin, yritetään sanoa jotakin sitten ja kirjoittaa. Mutta tammikuussa me ollaan sovittu, että me THL:n sisällä, jos on tämmöinen, jos rakennetaan näitä rakenteisia kirjaamisia määrittelytyötä, niin me ollaan jouduttu ja saatu heidän kanssa työskennellä ja ollaan erilaisissa ryhmissä mukaan. Ja nyt me ollaan sovittu pari työpajaa, jolla me käydään heidän kanssa lävitse sitä sen hetkistä, eli varmaan sitä luonnosta, suurin piirtein sitä luonnosta, valaslainsäädännön luonnosta lävitte, miten se vääntäytyy rakenteiseen kirjaamiseen ja näihin määrittelyihin. Eli tämä nyt teille ehkä lohdutukseksi. Ja kannattaa nyt katsoa se valaslainsäädäntö ja sitten ne kommentit ja vilkaista, jos te tarvitsette niitä ja joudutte miettimään, että minkälainen se lainsäädäntö tulee olemaan, niin siitä kannattaa vilkaista, että mikä siellä nyt on. Joku lakihan sieltä varmaan tulee. Ja sitten siellä on nyt niitä kommentteja, joita on julkaistu, ja ne on vammaispalvelun käsikirjassa. Marika on laittanut sinne etusivulle, ja sieltä ne on löydettävissä. Mutta miten tästä eteenpäin? Siis me työskennellään valaslainsäädännön, ja Sanna työskentelee IMOssa itsemääräämisoikeuden jutussa, ja me koko ajan mietitään, että kuinka paljon me voidaan tulla julkisuuteen joidenkin asioiden kanssa, ja milloin kannattaa kertoa jotakin. Siksi vammaispalvelun neuvottelupäivät on vielä silloin avoimia kohtia. Asiakasmaksusta on jotakin, sitten siellä on, siihen perään on vähän tyhjä kohta, kun me mietitään, mitä siihen laitetaan päälle. Sitten siellä on ensimmäisen päivän lainsäädännössä tämmöinen isompi tyhjä kohta, jossa lukee vain Jaana Huhta ja Evelina Pöyhönen. Teoslainsäädäntö on tällä hetkellä auki myöskin, sitten on vammaislainsäädäntö. Ja sotesta me ei laitettu sinne sanaakaan vielä tässä vaiheessa, koska Anu Muuri, joka on luvannut olla paikalla silloin ja puhuakin siellä jotakin, niin hän on nyt 5 kertaa kertonut, että sote ei ole vieläkään, olemme kesken. Ja me ollaan, että jos ei mitään tapahdu, nyt me laitetaan video, sit pätkitään ne, että Anu Muuri on erillä tavalla pukeutuneena, sanoo aina sote. Mutta ehkä meillä on jotakin muuta sitten, että hän on luvannut, tai sitten me löydetään joku muu henkilö sinne, että hän on luvannut hankkia. Et meillä on tämmöisiä asioita, mutta sitten se tärkein asia, että me laitetaan teille kysely tai me voidaan lähteä, niin meillä on ollut perinteisesti niille, jotka on tulossa vammaispalvelun neuvottelupäivälle, niin meillä on ollut tänä vuonna ensimmäisen kerran semmoinen, siis sillä tavalla, että ehkä sitä tulee perinne, jos nämä nyt jatkuu, niin on se pre-päivä. Eli edellisenä päivänä meillä on varmaan vamosta, mutta sitten meillä on luultavasti johtamisesta. Ja siihen liittyen imosta ja ehkä kaikesta mahdollisesta. Eli mikä on semmoista akuuttia, mitä me joudutaan yhdessä miettimään. Että tämähän nousi nyt, kun me törmättiin Sannan kanssa tilanteeseen, jossa meille sanottiin vakuuttavasti, että pitää kilpailuttaa.
nämä hankinnat. Ja mä laitoin tekstiviestin Susannalla, ei hän tarvitse. Ja yritettiin vakuuttaa juristia minä, että ei tarvitse, ei mennyt perille. Niin sinne päätettiin, että pidetään tämä koulutus. Ja tehdään tästä video. Et nyt meillä on niin kuin tulossa näitä eri tapahtumia, mutta ensimmäinen on 7. helmikuuta, eli siihen liittyen siihen neuvottelupäiviin, ja se on tässä salissa, ja me mietitään nyt, mitä me tarvitaan. Ja te voitte vain miettiä, ja sitten sanotte meille, että mikä olisi se kipeä asia, jossa me tarvitaan, niin kuin, ei semmoista, että joku, että me voidaan myöskin keskustella siitä asiasta. Et nyt on se keskustelun paikka. Kiitos Päivi, ja viitaten tuohon, mitä sanoit, niin tämä tilaisuus oli nyt osoitus siitä, että ottamalla meihin vammaisuustiimiin täällä THL:ssä yhteyttä, joko käsikirjan tai vamohankkeen tai suoraan meihin henkilöinä, niin pystytte vaikuttamaan siihen, minkälaisia seminaareja täällä järjestetään ja tilaisuuksia ihan meidän kaikkien niin kuin työn tueksi ja hyödyksi. Hyvä. Kiitos aktiivisesta osallistumisesta tänään myös sinne etäyhteyksien päässä oleville. Tänne ei enää näy, kuinka moni on ja onko, niin minä en tiedä, mutta kiitos joka tapauksessa niille, jotka sielläkin olette tilaisuutta seurannut. Saanko mä sanoa etäjutusta? Saat sanoa mä vielä. Mä Oulun kanssa sopinut, että Riitta ei tiedä, että me mennään Oulussa käymään. Sana, jos kuuli. Eli Oulu ottaa miehen yhteyttä, että käytäs. Eli jos teillä on jotakin sellaista, että haluatte alueelle, joko Helsingissä tai muualla, niin saatamme olla käytettävissä. Ja mä sanoin Oululle, että meille se on hyödyllistä heidän kanssa keskustella näistä asiasta paikallisella tasolla. En tiedä, onko heille mitään hyötyä. Mutta että olemme. Olkaa yhteydessä. No niin, kiitos. Tämän päivän osalta kiitos kaikille puhujille ja järjestelyihin osallistujille ja muille seminaariväelle. Kiitos.